Moikka vaan! Ja tervetuloa tämän tuoreen Väärinajattelija-podcastin jakson pariin. Tällä kertaa mulla on vieraana hypnotisoija ja valmentaja Sami Minkkinen. Mulla on tällä hetkellä aika sanaton olo. Mä kävin juuri Samin kanssa ihan mielettömän hienon ja laajan keskustelun. Mä oon yleensä pyrkinyt pitämään tämän podcastin noin 1,5 tunnin mitassa, mutta tällä kertaa tein poikkeuksen ja tämä keskustelu kestää yli 2 tuntia. Lähemmäs 2 tuntia 40 minuuttia, jos ihan tarkkoja ollaan. Syy tähän on se, että meillä oli niin valtavia teemoja läpikäytävänä ja niitä oli niin monia. Me sukellamme Samin kanssa mielen salattuun maailmaan, hypnoosin maailmaan. Käymme läpi sanojen voimaa, suggestioita, alitajuntaa, korkeampaa minuutta ja sukellamme myös kanavoinnin, regression ja menneiden elämien maailmaan. Puhumme myös omista henkisistä oppiläksyistämme ja avaamme hyvin avoimesti ja rehellisesti omaa elämäämme ja niitä oppeja, mitä me olemme käyneet läpi. Ja Sami avaa myös loppupuolella tätä uutta elämäntilannettaan, joten kuuntele tämä jakso rauhassa ja ajan kanssa, ja toivottavasti tämä jakso on sulle yhtä antoisa kuin mitä se oli mulle. Ja tähän alkuun on totta kai hyvä muistuttaa, että jos sä tykkäät tästä mun kanavasta, ja tästä Väärinajattelija-podcastista, niin laita tällekin videolle yläpeukkua, ota tää mun kanava tilaukseen, klikkaa kellon kuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista, laita tää video jakoon sun omissa sosiaalisen median kanavissa, jos koet nämä teemat tärkeiksi, ja totta kai, jätä lähtiessäsi kommentit, mitä ajatuksia sulla heräsi tästä mun ja Samin juttutuokiosta. Mutta nyt, pidemmittä puheitta, Väärinajattelija-podcastin jakso numero 8 ja vieraana hypnotisoija ja valmentaja Sami Minkkinen. Moikka vaan! Katsojat ja tervetuloa tämän tuoreen Väärinajattelija-podcastin pariin. Ja tällä kertaa onkin mielenkiintoinen juttutuokio tulossa. Mulla on vieraana hypnotisoija, valmentaja Sami Minkkinen. Oikein paljon tervetuloa vieraaksi. Kiitos Antti. Mä tiedäksä ilahduin tosi paljon, kun sä laitat viesti, että hei, että itse asiassa pitikin laittaa sulle viesti, että tulisitko podcastiin vieraaksi ja sitten mä ajattelin, että todellakin, koska mun mielestä ne teemat, mitä sä oot lähtenyt tekemään tässä, niin on juurikin sellaisia, mistä pitää puhua. Ja sen takia mä ajattelin, että kun harvoihin podcasteihin haluaa vieraaksi, niin sitten se oli hauska silleen vähän niin kuin instant manifestaatio, kun mietin sua, sitten laitat viestin. Oli vaan, että no niin, tämä oli niin kuin kyllä sama nopea juttu täällä. No niin, sitten on ollut, koska tosissaan sä olit mulla kanssa niin kuin mielessä, niin kuin sanoin, niin tässä on mennyt tosiaan jotenkin silleen kauhean johdatuksellisesti kaikki vieraat tässä podcastissa, ja mulla oli vaan niin kuin pyöri useamman päivän, että Sami, oon Samiin yhteyksissä, ja joo. Mulla on semmoinen ajatus varmasti, tai semmoinen tunne, että me tänään tullaan puhumaan aika isoista teemoista, koska mua kiinnostaa niin kuin tosi paljon puhua tuosta ihmismielestä ja siitä mielen ilmentävästä voimasta, koska niin se on ihan mielettömän iso teema ja sitä voi lähestyä niin monelta kantilta ja sulla on valtava määrä tietotaitoa, niin varmasti päästään niin kuin sukeltamaan eri näkökulmista tämän aiheen pariin. Joo. Lähdetään liikkeelle tällaisella ihan superhelpolla kysymyksellä, jonka mä oon esittänyt kaikille mun vieraille. Eli tuollahan katsojissa ja kuulijoissa saattaa nyt olla ihmisiä, joille sä voit olla uusi tuttavuus, niin jos sun pitäisi kertoa, niin kuka on Sami Minkkinen? Niin, no monta asiaa mä oon ollut. Tällä hetkellä mä oon ehkä sellainen
pienessä muutosvaiheessa oleva valmentajuutta kokeillut, siitä jonkun verran ehkä vetäytynyt valmentaja. Teen kyllä siis yksilövalmennuksia, hypnooseja, energiahoitoa, meditaatiota, ohjaan kundalini-joogaa ja mä teen aika monta asiaa. Et sen takia, kun puhuttiin tuossa alussa, että mikä olisi, onko joku titteli tai joku, niin sitten kun se aina vähän niin kuin tiedeksää laittaa kasaan, että kun me ihmiset saadaan joku nimi päälle, niin sitten me vähän niin kuin hyvin herkästi jäädään vaan, että mä oon nyt tämä. Ja kuitenkin on hyvä, että saa tartuntapintaa, että mä siis teen hypnoosia, oon kouluttanut tosi paljon verkossa ja livenä, ja sitä mä teen. Mä tutkin, niin kuin voisi sanoa, ammatikseni elämää, ihmismieltä, henkimaailma-asioita, energioita, oikeastaan kaikkea on mieltä. Et mieli on tietyllä tavalla se meidän työkalu ja ikkuna tähän maailmaan. Tämmöinen mielimies. Just näin. Ja mä niin samaistun tuohon, että tavallaan se titteleiden löytäminen on tosi vaikeaa, kun mäkin olen elänyt semmoista etsikkoaikaa omassa elämässä semmoisen 1,5 vuotta. Niin sitten välillä tuntuu, että kun vaikka käyttää niitä jotain vanhoja titteleitä, että näyttelijä, joo, olin joskus. Tiedätkö mitä? Se on oikeasti, sulla on sentäs niin kuin rehellinen titteli, että sä oot näyttelijä. Kun me kaikki täällä ollaan näyttelijöitä, mutta sä sentäs myönnät se ääneen, muut niin kuin keksii jotain, mitä näytellä. Niin sitten se, että on näyttelijä, niin mun mielestä antaa vapauden näytellä ja elää sitä omaa elämää just niin kuin parhaakseen katsoa. Kyllä, se tuo ihan semmoisen täyden taiteellisen vapauden, että mä voin heittäytyä vaikka podcast-isännäksi ja just. Tässä täysin ollaan. Täysi vapaus, joo. Mutta se on semmoinen muutosvaiheet, niin ne on tosi hyviä aikoja ihmisen elämässä ja syvennytään vaikka tuossa loppupuolella sitten vielä enemmänkin niihin sunkin muutosvaiheisiin, joo, mitä on meneillään. Mutta niin, minkälaiselta taustalta sä tuut? Onko se aina ollut semmoinen henkisen tien kulkija ja miten sä päädyit tutkimaan noita mieleen liittyviä asioita ja henkistä polkua? No, mikä se muu ihmisen yleensä herättää tutkimaan elämän vähän niin kuin isompia totuuksia kuin kipu. Että se on jotenkin tuntuu, että kun me synnytään tänne, niin meistä pidetään huolta. Vanhemmat pitää huolta, sitten maailma tulee siihen ympärille ja jotenkin me vähän niin kuin ehkä unohdetaan se, että mitä varten me ollaan täällä. Niin kuin mullekin on käynyt. Et kun mä nuorena miehenä treenasin hirveästi ja ajoin fillarilla kilpaa ja 16-vuotiaana silloisen kaverin kanssa päätettiin, että mennään kauppakorkeeseen ja ostetaan Hugo Bossin liituraita puvut ja 7-sarjan bemarit ja sitten me ollaan onnellisia. Mä sitten omaan pikaseen tahtiin niin tein ton kaiken 2.4 mennessä ja sitten totesin, että no ei tämä nyt ollutkaan niin siistiä. Mutta kun ei uskonut vielä, niin piti lähteä rakentamaan lisää. Ja vähän lisää, ja vielä vähän lisää. Siinä sivussa opiskelin vähän aikaa tieteen käsittelytiedettä Helsingin yliopistolla. Ja sitten 2008 koin sellaisen ihan kunnon burnoutin. Ja siinä vaiheessa lähdin niin kuin tutkimaan, että voisikohan tätä elämää elää helpommin. Ja ilmoittauduin Polonen Sarasvuojarin valmennukseen. Ja hän sanoi siellä, hän antoi yhden kirjan, hyvä valmennus oli, ja sitten hän antoi kirjan, mikä pitää lukea, se oli varmaan kaikille tuttu klassikkoteos Eckhart Tollen, en nyt muista nimeä, kun luin sen englanniksi, mutta se Eckhart Tollen klassikkoteos niin kuin havahtumisesta, ja sen luin, ja sitten mä sain semmoisen niin kuin realisaation siinä hetkessä, minkä unohin kyllä sitten saman tien. Sitten lähdin niin kuin ajattelemaan, että hei, mä haluan ehkä auttaa itseäni auttamalla muita. Ja sitten mä aloin siinä opiskelemaan NLPtä, ravasin Jenkeissä useita kertoja vuodessa, opiskelin hypnoosia. Ja sitten mä tajusin, että tämä hypnoosi onkin aika siisti juttu. Kaikki kommunikaatio ja vuorovaikutus perustuu jollain tavalla hypnoottiseen tilaan. Ja sitten mä lähdin sitä asiaa raottamaan ja sille tielle jäin, koska sen alta paljastui sitten sellainen valtava niin kuin eri asioiden ketju, niin kuin mikä menee siis, voisi sanoa, niin kuin koko maailman läpi. Että mä niin kuin jotenkin näin, kuinka paljon sitä hypnoosiksi kutsuttua on, vähän niin kuin koko ajan joka paikassa meidän elämässä. Ja
Ja sille tielle jäin. Sitten erilaisten vaiheiden kautta tein taas vähän liikaa töitä. Sitten uvahdin 2017. Käytännössä koko elämäni silloin. Pari vuotta toipumista, chillailua, ero. Ja sitten 2019 uuteen nousuun. Uusilla ajatuksilla, mutta vanhalla toimintamallilla. Joten se lopputulos oli lähestulkoon sama, kunnes sitten viime kesänä totesin, että nyt ei pysty enää, tämä on vähän liian hapokasta. Lopetin käytännössä niin kuin juomisen kokonaan ja tajusin vähän sen, että no ehkä tässä on nyt voi tehdä jotain muutakin kuin vaan hukuttaa omaa tuskaansa kaikkein tarpeettomaan. Ja siitä viime kesänä sitten tein päätöksen haudata tietyllä tavalla mun vanhan urani. Ja nyt melkein vuosi tämän päätöksen jälkeen, niin nyt alkaa olla se irtipäästö valmis siitä vanhasta. Ja pystyn niin kuin tekemään sitä, mikä sydän sanoo oikeaksi, eli puhumaan ja kohtaamaan ihmiset kahden kesken tai pienissä ryhmissä. Ja se on ollut monelle niin kuin yllättävänkin iso muutos. Mä siis itse yllätyin siitä, että kun mä totesin, että nyt pitää vähän vähentää ja hiljentää ja kuulla sydäntä ja näin, mutta siis en lähde sitä nyt sen enempää tässä vielä avaamaan, mutta sieltä mä tuun. Monenlaisten vaiheiden kautta on tuntuu, että on pikkuhiljaa löytynyt elämään se rauha, onnellisuus, tasapaino. Ja se on kaiken sen kärsimyksen arvosta. Eli jos 44 vuotta on pitänyt elää ja nyt sitten tuntuu siltä enimmäkseen, että sillä mitä tuolla ympärillä tapahtuu, niin ei ole väliä. Ja se mahdollistaa mulle sitten niin kuin kyvyn auttaa ihmisiä, kun mua ei kiinnosta, mitä mieltä joku on siitä, mitä mä sanon tai teen, niin silloin mä voin vapaasti olla ja luottaa siihen, että jokainen on vastuussa omista teoistaan ja ajatuksistaan ja tulkinnoistaan ja tunteistaan ja reaktioistaan. Niin se on vapauttanut aika paljon. Vau. Siis ihan mielettömän hieno piste. Missä sä oot tällä hetkellä. Se on tosi koskettava. Se on niin kuin liikuttava. Siis eilenkin illalla tuossa Heinin kanssa meditoitiin. Ja sitten me aika paljon tehdään henkisen harjoituksen yhdessä. Meditoitiin ja tehtiin vähän energiahoitoa siinä toisille. Sitten jotenkin niin kuin tajus vaan sen, että siis oikeasti. Että riittää vaan, että voi olla olemassa. Käydä hyviä keskusteluja merkityksellisten ihmisten kanssa elämästä, no miksei vaikka kuolemasta, rakkaudesta, siitä miksi me ollaan täällä. Ja sitten kun se oli niin ihana huomata, että miksi mä oon joutunut opiskelemaan NLPtä, jotta mä ymmärrän oman mieleni ja hypnoosia, niin ne kaikki taidot on auttanut mua siis vaan havahtumaan siihen, että millä oikeasti on merkitystä. Koska sanat on niin isoja. Mä sanon niitä aina loitsuiksi, että ihmiset ei tajua sitä meidän sanan voimaa, että ajatuksella on tietty voima, kyllä. Jos me ajatellaan toistuvasti jotain ajatusta, niin se alkaa tulemaan todeksi. Mutta sitten jos me sanotaan se ääneen, niin sillä on ihan eri voima. Sitten alkaa tapahtua isosti. Ja äänehän me puhutaan koko ajan meidän mielenkin sisällä. Kannattaa puhua siis kauniisti. Joo, mä oon itse nyt viime aikoina puhunut tosi paljon noista niinku samoista teemoista ja tuosta sanojen voimasta, ja sehän on ihan englannin kielen etymologiassakin se on tavuttaminen, on spelling, niin kuin loitsuminen. Se on, eli, ja se on taipuutta. Niin, sanojen voima on ääretön. Kyllä, ja sitten jos tutkitaan vaikka alkuperäisiä kirjaimia, alkuperäisiä äänteitä, niin sanojen, siis kirjaimien symbolien tarkoitus on ollut itse asiassa symboloida sitä värähdettä, mikä siitä suusta pitäisi tulla ulos, koska sitten se värähde, minkä sä annat sun suusta ulos, vaikuttaa sun ulkopuolella olevaan maailmankaikkeuteen. Ja se äänen värähde sisältää sen informaation vaikkapa siitä, että mitä Antti haluaisi tänään syödä. Ja kun sä saat äänet, hei, haluan syödä kukkakaalia, parsaa, kanaa hyvässä kastikkeessa. Kun sä sanot se ääneen, niin se lähtee tulemaan sua kohti. Ja mä oon tietysti sitten tämän meitä ympäröivän näkymättömän maailman apukäsi. Eli jos mä saan jonkun ajatuksen, niin myös mun vastuulla on tehdä se, mikä on mahdollista. Että vaikka sitten käy ostamassa ne
ruuat kaupasta ja sitä ennen on pitänyt saada ehkä rahaa ja kaikkia muuta vastaavaa, voi tehdä. Mutta se ei ole ihan niin suoraviivasta, että tarvii aina saada jotain, jotta voi tehdä. Ja se on ehkä se suurin oma realisaatio, että ei tarvitse olla mitään ja voi silti tehdä kaikkea. Et sen kun ihmiset tajuaisi, niin olisi ehkä helpompaa kaikille. Niin olisi, niin olisi. Ja mä tuossa kun mä kuuntelin tota sun tarinaa, niin mietin, että siellä on ihan hirveän paljon tunnistettavaa mulle. Et se kuulostaa, että sä oot kans elänyt semmoisen niin kuin muutaman elämän pikakelauksella. Ja jännä, että sullakin on toi 2008, joo, on se käänteen tekevä vuosi. Se on ollut tosi monilla meillä. Mähän sain kans burnoutin 2008. Minkä ikäinen sä muuta oot, saaks mä kysyä? Mä oon 42. Eli mä oon 80. Eli siis 80, joo. Nyt tän 42. Sulla päättyy kuule, ei ihmettä alko podcasti. Sulla päättyy nyt semmoinen, tai alko uusi 7 vuoden tämmöinen tietoisuuden, siis henkinen sykli. Ja tota, se tarkoittaa sitä, että sulla on niin kuin 7 vuotta, miten mut sanois, mahdollisuus saada isoja avautumisia sun niin kuin oman perspektiiviä näkemiseen. Meitä ohjaa tämmöiset syklit myös tuolla niin kuin energeettisesti. Mutta sinänsä se on sattuma, että tietyssä iässä tapahtuu tietyt asiat. Ei se ole. Ja tuota, mä oon tuntenut ton niin kuin tulevaksi. Ja jollakin tavalla siinä, niin kuin, mä luulen välillä niin kuin ihmisille, jotka on vaikka seurannut mua sosiaalisessa mediassa tai seurannut tätä podcastia, niin niille näkyy niin kuin ehkä semmoinen yksi puoli minusta. Ehkä tässä podcastissa näkyy niin kuin kaikkein semmoinen henkilökohtaisin puoli. Ja mä oon puhunutkin hyvin avoimesti niin kuin omasta elämästäni ja omista asioistani. Niin kyllä mulle on ollut tämä myös tämä kulunut 1,5 vuotta. Toki niin kun on ollut paljon niin kun ottamassa kantaa vaikka näihin yhteiskunnallisiin ja maailmaan liittyviin asioihin, mutta tämä on ollut ennen kaikkea mulle semmoinen henkisen kasvun paikka. Et mä tajusin, että mä olin omassa mielessäni nimenomaan urautunut sellaiseen uraan, missä mä olin niin kun kamalan onneton. Kaikki oli tosi helppoa, mutta mä en tavallaan tiennyt, että miten mä pääsen siitä ulos. Niin joku osa musta salakavallasti hajotti sen ihan täysin palasiksi, ja toi vuosi 2022 oli semmoinen, että tavallaan siinä meni niin kuin kaikki uusiksi, että siinä meni ammatti-identiteetti, siinä meni talous, kyllä, siinä meni parisuhde, ystävyyssuhteet, ihan kaikki niin kuin semmoinen totaalinen siivous. Ja se on niin kuin nyt ollut semmoista niin kuin uuden kasaamista viimeinen 1,5 vuotta. Sanonut mulle, mua kiinnostaa, niin eikö se ole aika pelottavaa, tiedäksä, kun sä tajut, että ei hitto viekö, että sulta viedään ympäriltä kaikki. Siis tietotaan, että puretaan kaikki tyhjäksi, ja sit sä oot hetken aikaa tyhjän päällä. Niin vaikka tää on sun podcast, niin pakko kysyä, että mistä hitosta säkin löysit sen rohkeuden, että okei, mä oon tyhjän päällä tietyllä tavalla, tää vanha rakenne ei enää palvele mua, mä en voi tehdä enää vanhalla rakenteella. Suthan, niin kuin, meidäthän niin kuin parhaimmillaan survotaan jotenkin. Niin olisi ihana kuulla, että miten sä löysit ne askeleet siihen. Kiitos kysymästä. Kyllä mä kerron ihan mielellään. Toi Seppo Tanhua katsoi mun astrokarttaa ja se sanoi, että sut niinku poltettiin sisältä viime vuonna. Joo. Ja se oli tosi niinku kaunis termi kuvaamaan sitä. Ja mä koen, että tää on ollut semmoinen vähän niin kuin vauvauintia. Että mäkin oon niinku tavallaan semmoista omaa henkistä polkua kuitenkin kulkenut semmoisen, siis tosi pitkään. Mä oon niinku ekat semmoset niinku ekat henkiset kokemukset varmaan niinku saanut tiedäksä joskus esiteininä ja mulla on ollut semmonen niinku semmonen mystikon tai henkisen etsijän sielu aina. Ja mä oon opiskellut asioita varmaan semmosen viimeisen 15 vuotta, mutta tää tilanne mihin mä jouduin, niin se pakotti mut vihdoin ja viimein ottamaan vastuun itse. Niin kuin ihan täysin kaikesta ja käyttämään sitä niin kuin oman mielen luomisvoimaa. Eli kun ei tavallaan ole mitään, niin sun täytyy alkaa tekemään ne asiat. Ja se ei ole ollut niin, helppoa. Kyllä. Se ei ole niin kuin ollut niin, missään siis kohtaa helppoa. Ei. Siis, mutta se on, mä oon niin kuin huomannut sen, että me tarvitaan siihen ympärille se tyhjyys, koska me ei muuten kuulla sitten niitä meidän tämmöisestä niin kuin sydämestä ja meidän elämänvoimasta tulevia niin kuin intohimon säästämiä viestejä. Et esimerkiksi
Mä veikkaan, että sä sait aika monta kertaa kutsun sun korkeammalta tietoisuuden osalta, eli alitajunnalta, että hei, podcast, montako kertaa se kutsu tulikaan, niin se tietysti on niin kuin vaan sun tiedossa, mutta ei se ensimmäisellä kerralla lähtenyt, eikä välttämättä toisellakaan, mutta sitten jossain vaiheessa tuli se tunnekasvu niin pakottavaksi, että se, nyt mä teen se. Ja sitten sä teit sen sua varten. Ja se on mun mielestä niin kuin parasta, mitä sä voit tehdä, että sä teet elämässä sitä, mistä sä nautit. Mutta me ei nähdä sitä, mistä me nautitaan, jos me ollaan kiinni siinä elämässä. Niin sen takia toi, jos jotain häviää elämästä, niin se pitäisi olla aina lahja. Siis niin se on, ja niin se on, ja tuossa niin kuin toi tyhjä tila, niin mä oon aina niin kuin ymmärtänyt sen tyhjän tilan tarpeen myös taiteilijana, koska mitään hän ei synny. Jos sä yrität vaikka niin kuin tehdä levyn toisensa jälkeen tai kirjan toisensa jälkeen, niin sehän rupeaa maistumaan puulta. Samaten roolien niin näytteleminen yksi toisensa jälkeen, niin sä vaan toistat itseäsi ja oot sellaisessa niin kuin tavallaan siinä modernin orjuuden loopissa, että sä teet sitä vaan ilman semmoista suurempaa päämäärää, mutta yhtäkkiä kun sitä vapauttaa sitä tyhjää tilaa, niin sinne tavallaan pääsee virtaamaan ne uudet asiat ja se luovuus pääsee myös virtaamaan. Ja mä oon sanonut, että tämän talven ihanin oppi mulle on ollut se, että mä oon elänyt luonnollisessa rytmissä. Eli mulla on niinku ollut puhekeikkaa ja tällaista kuvauksia, nauhoituksia, niin mä oon niinku elänyt ilman herätyskelloa. Niin tämä oli eka talvi, kun mä ymmärsin, että mille musta tuntuu mun kehossa, kun väsyttää, mille tuntuu se vuosisykli. Ja tälleen 42-vuotiaana on ihan järkyttynyt, että eikö mä koskaan kuunnellut itseäni, kun ei ole tavallaan niin kuin ollut varaa siinä elämässä muka kuunnella. Mutta voidaanko jatkaa tästä? Toi on siis niin herkullinen, ennen kuin mä unohan, koska siis toi, että sä et ole siis kuunnellut itseäsi sitä luontaista rytmiä. Niin tämähän on yksi isoin hypnoosi, mistä ihmisten tulisi herätä. Ja me ei niin kuin pystytä kuulemaan sitä meidän luontaista rytmiä, sitä meidän elämän, niitä elämän kutsuja, sitä, mitä me aidosti haluttaisiin tehdä, jos me ollaan kiinni siinä meidän arjessa, ikään kuin sillä tavalla, että jotain kauheaa tapahtuu, jos siihen arkeen tulee jotain muutoksia. Ja se on ehkä se syy, miksi me tarvitaan sitä kipua, jotta me joudutaan tarkastelemaan, kun me itse vapaaehtoisesti sitä ei suostuta tekemään, niin sitten me joudutaan tarkastelemaan, että no nyt mua sattuu, mitä mun ympärillä on, uskallanko mä tehdä niin kuin sä teit, että niin, että mähän nyt otan vastuu ihan kaikesta. Että kaikki, mitä mun ympärillä on, on mun sinne haluamaa, asettamaa, mikä on se hinta, minkä mä joudun maksamaan siitä mun ympäristöstä, palveleeko se mua. Ja sitten kun rehellisesti katsoo, niin sitten siihen ympäristöön voi alkaa valitsemaan ja jättämään ne asiat, mitkä on aidosti merkityksellisiä. Ja kun kaikki ylimääräinen jää pois, löytää sen omat halunsa, että mitä mä haluan olla, mitä mä haluan tehdä, niin sitten tulee sitä tilaa ja sitten tulee just sitä luovuutta, ajatuksia, inspiraatioita. Vaikka siellä voi ollakin, että ne pelot siellä kolkuttelee jossain, että mistä mä saan elannon ja elinkeinon ja miten tämä järjestyy. Mutta kun meidän ei tarvitse miettiä sitä, että miten tämä järjestyy, jos me kuunnellaan vaan sitä, mitä me halutaan tehdä. Koska sitten kun me tunnetaan, että me tehdään oikeita asioita, niin me tehdään niitä vaan lopputuloksesta 5. Ja kun me ei olla kiinni siinä, että jonkin asian pitäisi olla tietyllä tavalla, niin me ei roikuta, me ei riiputa. Ja me voidaan luoda koko ajan sieltä vapaudesta käsin. Kun me luodaan jotain vapaudesta käsin, meidän sydämen kautta, hyvissä tunteissa, niin kuin rohkeasti ja uskoen, niin silloin sieltä tulee vastaavanlainen energia takaisin. Se on niin kuin manifestaatiollakin tosi yksinkertaista. Se, mitä sä lähetät ulos ajatuksina, sanoina, tunteina, niin sä saat sitä koko ajan takaisin. Ja aika moni meistä kiinnittää huomiota tuommoisissa muutosvaiheissa, mitä mekin ollaan käyty läpi useita kertoja elämän aikana, niin siihen, mikä on pielessä. Ja vaikka mullakin tämä oma niin kun, fyysinen kehon niin kun, uupuminen tuossa niin kun, tänä vuonna ja viime vuonna, niin ajattelin, että mä en pystynyt tekemään kaikkea tarpeeksi. Ja sitten jotenkin vaan täytyy hyväksyä se, että okei, nyt on tosi hyvä juttu, mun keho pysäytti, mutta täytyy ottaa aikaa, täytyy ottaa tilaa. Ja se vanha rakenne tietysti siellä huutaa, tee, tee, tee. Ja sitten kun on itse silleen,
mutta kun ei pysty, ei ole tilaa, ei ole voimaa, niin sitten irtipäästö ja sitten on taas tilaa tehdä. Mutta se on se asia, minkä se vaatii meiltä kaikilta, eli sen luottamuksen ja rohkeuden, että saanko minäkin tehdä sitä, mitä minä haluan, enkä sitä, mitä muut sanoo. Ja nyt kun moni sanoo mulle koko ajan, mitä mun pitäisi tehdä, niin se on ollut ihana oppi testata, että haluanko mä oikeasti elää tätä elämää niin kuin ensisijaisesti itseäni varten. Ja sitten kun mulla on hyvä, niin sitten mä voin olla muille tosi, tosi, tosi paljon enemmän läsnä. Pitkä rönsy. Saa muuten keskeyttää välillä, kun mä saatan puhua aika pitkään välillä. Ei, mä mielellään kuuntele pitkää rönsyä. Siis noihan se menee. Noihan se menee ihan täysin, että mulle on tuotu nuo ihan täysin samat teemat. Eli niin kuin se ymmärrys, mikä mulle tuli tässä itsellä tämän oman muutosvuoden myötä, niin se tosissaan, että mä oon itse vastuussa kaikesta ja mun täytyy kuunnella itseäni. Jos mulle ei ole hyvä olla, jos se mun värähde ei ole kohdillaan, että mua on myös testattu, että vähän niin kuin annettu yhtä sun toista asiaa, että otatko? Ja niin kuin mä oon sanonut, että tää on ollut vauvauintia, että se heitetään altaaseen ja se joko hukkuu tai ui, että mä oon itse niin tämän valinnut ja näin se vaan menee. Ja nyt mä rupean huomaamaan, että mä oon jotenkin päässyt käsiksi siihen mielen ilmentävään voimaan. Ja siitä mä just halusin sun kanssa jutellakin, kun mä oon tehnyt sen kanssa paljon töitä vuosien varrella, mutta nyt mun on ollut jotenkin niin kuin pakko tavallaan, että mä oon tiennyt teoriassa, että miten soudetaan venettä, mutta nyt mun on ollut pakko niin kuin soutaa. Ja soutaa niin kuin ihan huolella, että tavallaan mut on pantu ihan käytännössä niin kuin harjoittelemaan niitä asioita. Ja se on tuonut tosi paljon hyvää, niin kuin mä huomasin semmoinen kaikkein isoin oppi, niin myös semmoinen, kun on tuossa niin kuin näyttelijän ammatissa ollut, niin siellä on ollut aina semmoinen joku miellyttämisen halu siellä alla, niin sitten myös, että sä joudut semmoiseen asemaan, jossa kaikki ihmiset ei tykkää susta, jossa sä suututat ihmisiä, ei enää voi miellyttää, niin sitten myös siinä tulee semmoinen totaalinen irtipäästämisen piste, koska sähän tuut hulluksi, jos sä yrität niinku taistella tätä maailmaa vastaan ja vaatia sitä rakkautta ja olla rehellinen itsellesi, niin sehän ei niinku, eihän se onnistu mitenkään, niin se on niinku tuonut mulle semmoisen ihan mielettömän vapauden, että mä oon tosi sinut itseni kanssa. Että mulla on niinku hyvä olla omassa kehossa. Mä jotenkin sanoisin, että paljaampi kuin koskaan. Ja kuitenkin niinku mulla on tosi juureva ja hyvä olla. Mutta se on lähtenyt syntymään tässä, että jotenkin se vanhan on pitänyt, ne vanhat rakenteet on pitänyt purkaa, että tämä uusi on lähtenyt tuleen. Ja ihan alussahan mä oon tällä matkalla, mutta niin tämä on ollut tosi kivaa. Kyllä mun Antti täytyy sulle sanoa, että et sä ihan alussa ole. Eli se, että et pystyy sanottamaan sitä sun kokemaa tolla tavalla, mitä voisi kutsua niin kuin opetukseksi, niin kohta verkkokurssia pukkaa. ei, mutta kun siis se, että et kun sä et tarvitse mitään titteliä ollaksesi fiksu, niin kuin ymmärtääksesi sen, että miten tämä maailma toimii. Ja me aletaan ymmärtämään sitä, miten tämä maailma toimii, kun me katsotaan vaan meidän sisälle. Miltä meistä tuntuu? Mihin mun omat teot ja ajatukset ja sanat on mut tässä hetkessä johtaneet? Ja se on sitä mennyttä. Sillä ei ole mitään väliä lopulta. Ja ainoa asia, mitä me voidaan tehdä tässä, niin on se, että et tunnistaa, että voisinko mä luottaa siihen, että se tieto, mikä mun sisällä on, mikä sanoo vaikka, että mitä kannattaisi tehdä nyt, mitä sun Antti kannattaisi tehdä tai miten sun kannattaisi elää, niin voisinko mä uskoa sitä ennemmin kuin jonkun muun näkemystä, mikä on myös illuusio ja virheellinen niin kuin minusta. Että kun se ei johda ikinä mihinkään, jos me täällä ollaan niin kuin toisten mielipiteiden varassa. Ei niin, ja me myös se, monesti se on isompia vankiloita kuitenkin, että kun me synnytään tänne siihen niin kuin vanhempien luomaan uskomusjärjestelmään ja maailmaan, niin sähän olet ja mä oon ja kaikki täällä on periaatteessa pois oppimasta siitä, mikä ei ole omaa. Ja sitten sieltä lopulta löytyy se, mikä on omaa.
Just näin. Ja niin kuin mä huomaan ainakin, että mä oon tosi paljon elämässäni kuunnellut myös muita ihmisiä, ja sitähän sanotaan, että se on fiksua kuunnella muita ja ottaa muiden virheistä opiksi, kyllä, mutta me tullaan myös monesti kuunnelleeksi niitä toisten pelkoja. Et ainakin mä oon antanut sen niin kuin rajoittaa itseäni, että mä oon niin kuin kysynyt monesti niin kuin, vähän niin kuin luotto ihmisiltä, että hei, kannattaisiko vaikka lähteä tästä työpaikasta ja kokeilla, että mitä olla freelancerina, ja vastaus on, että älä jätä sitä kuukausipalkkaista työtä, että älä, niin sitten tavallaan antanut niiden toisten ihmisten myös, koska ne puhuu sieltä omasta kokemuksestaan käsin ja siitä omasta maailmankuvastaan käsin, niin mä ainakin oon antanut sen niinku liikaa vaikuttaa. Ja sit mä oon pyytänyt sitä niinku vapautta, niin sitähän mä oon saanut, mutta se on tullut tämmöisen aika niinku hurjan oppiläksyn kautta. Mut oli näin hyvä, se menee. Sanoit, moni mun asiakas, mä kysyin, että hei, mitä sä haluaisit? Mä haluaisin niinku vapautta. Mä sanoin, että oletko ihan varma? Sitten se katsoo, no mitä? Mä sanoin, että ennen kuin sä oot vapaa, niin kaikki ne asiat, mitkä sä koet, että on sun vapauden tiellä, tulee tuohon eteen. Ja sitten kun sä oot ne purkanut, hyväksynyt ja jättänyt taakse, niin sitten sä oot vapaa. Eli sitten moni on ollut sille, että apua, miksi mun elämä ajautui kaaokseen, kun mä lähdin kuuntelemaan itteeni? Se, mikä ei ole totta, niin täytyy purkaa pois. Ei. Jotta jäljelle jää se, mikä on totta. Nimenomaan. Ja tuosta mä mietin, että voitaisiin niinku tarttua just tuohon, että mikä ei ole totta, että niin, mikä on aika iso kysymys. Koska siihen sitä on tässä niinku enemmän ja enemmän oppinut, että tämähän on, tämä maailma, voisi psykologisesti sanoa, että se on vähän niin kuin semmoinen havaintojen lopputulema. Ja mehän opitaan se hirveän varhaisessa vaiheessa, siellä lapsuuden kodissa, se vanhempien tapa hahmottaa maailmaa, niin sehän siirtyy kuin pesusieneen lapseen. Ja sitten me kannetaan sitä mukanamme, me annetaan kaikkien erilaisten ystävien ja koulutusjärjestelmien ja muiden vaikuttaa, ja sitten me niinku uskotaan, että tämä on minä, ja nämä on mun ajatuksia. Mutta siinähän on tosi paljon opittua rakennetta, ja että tavallaan sieltä voi se sun oikea minuus, se timantti, mikä sä oot, tulla esille, niin sehän on just noin kuin sä sanoit, että se täytyy niinku, tavallaan kaikki se niinku höpö, mikä siihen päälle on rakentunut, niin paljastaa. Ja yleensä kyllä. Se on aika tuskallistakin ihmiselle itselle. No kyllä, koska se meidän niin kuin egorakenne, eli persoona, se minuus, mikä on myös tietynlainen illuusio, mutta se on, me tarvitaan ego, jotta me voidaan toimia täällä maailmassa. Eli ego ohjaa meidän kehoa, mutta egon ei tarvitse ohjata meitä. Ja jotenkin se on niin kuin, se kipu ja se pelko tulee siitä, että kun me aletaan näkemään, mikä ei olekaan totta meidän lähellä tai meidän elämässä, niin se on pelottavaa sille meidän egorakenteelle, koska se kirjaimesti vähän niin kuin luulee kuolevansa. Ja hyvin usein se meidän egorakenne on rakentanut sen turvallisuuden tunteensa joidenkin asioiden päälle, millä ei välttämättä mitään tekemistä turvallisuuden kanssa, kuten vaikkapa raha. Että se on moni niin kuin luulee, että se raha tuo turvaa, ja sitten kun sulla on raha, niin sä voit elää sitä elämää, mitä haluat. Musta tuntuu, että mulla ei ollut pitkään aikaa yhtään rahaa, ja sillä ei ole mitään väliä. Että mä edelleen voin hyvin, ja se on ihan ok, että se on yksi niin kuin ihan helvetin suuri illuusio ja kusetus koko niin kuin rahajärjestelmä, koska se on se niin kuin dogma, mikä me saadaan syntyessä vanhemmilta tietämättämme perinnöksi, että näin täällä kuuluu elää. Ja mä mietin, että eikö kukaan kysynyt missään vaiheessa, että miksi, mistä se tulee. No ei se nyt ehkä ihan sano aika jyrkästi kusetus, mutta siltä se musta tuntuu, että meille ei anneta mahdollisuutta itse miettiä, vaan meille sanotaan ulkopuolelta, että sä synnyt, sä meet kouluun, sä meet töihin ja sit sä teet töitä ja sit sä jäät eläkkeelle. Niin mihin me tarvitaan sitä kaikkea työtä ja tavaraa ja tekemistä, koska hyvin usein ne tavaran tekijät ei itse edes voi ostaa sitä tavaraa, mitä kukaan ei tarvi. Mutta ne tekee työtä ja siitä saa merkityksen, mutta onko se työ, mitä sä haluat tehdä? Ja onko se korvaus, minkä sä haluat saada? Onko se sen arvoinen, se asuntolaina, että sä teet 20 vuotta jotain, mistä sä et tykkää? Koska aika moni tekee näin edelleen, valtaosa. Tekee asioita, mistä ei tykkää, koska luulee, että on pakko. Ja sen takia mä olin niinku ihan käsittämättömän onnellinen, sanon vielä uudestaan tästä podcastista, kun sä purit kaiken ja sä
näytät hyvinvoivalta, kukoistavalta, onnelliselta. Niin se meille näyttäytyy. Taustalla koko ajan tapahtuu kaikkea, niin kuin kuuluukin tapahtua. Mutta sen taustan kuuluukin pysyä taustalla. Ei sen tarvitse tulla tänne sisään. Joo, on ja mulla ainakin tällä hetkellä täytyy sanoa, että menee tosi hyvin semmoinen, niin kuin, että jotenkin sen uuden polun alussa, ja se on tosi niin kuin mielenkiintoista tavallaan tutkia tätä niin kuin, sitä tyyppiä, joka mä aina oon ollut siellä kaikkien niiden rakenteiden alla, että musta tuntuu, että mä oon tehnyt paluun semmoiseen siihen pikkujäpään, joka on joskus ollut. Että se, ketä me ollaan siellä kaikkein varhaisimmassa vaiheessa, missä se on se meidän niin kuin aidoin persona on myös näköisellä, niin eihän se häviä sieltä mihinkään, mutta se peittyy kaikkien noiden rakenteiden alle. Ja toi rahan merkitys, mä oon kans niin kuin, no totta kai, mä oon itse 80 syntynyt ja nähnyt sen 90-luvun lamaan ja sitten itse otin työelämässä ja taloudellisesti aika pahasti hittiä just siinä 2008-2009 ja sitten maksanut niin kuin vanhoja juttuja pois. Että sä maksat pankille joka kuukausi jotain elettyä elämää, josta ei ole mitään jäljellä, niin siinä se niin kuin mulle paljastui. Että jos mä olisin maksanut jotain niin kuin seiniä ympärilläni, niin se ei välttämättä olisi näyttäytynyt niin selkeänä. Mutta tavallaan, jos sä maksat vaikka jotain autoa, jota ei enää ole, niin silloin se niin kuin näyttäytyy se hulluus. Että tämänkö pitäisi niin kuin tehdä mut onnelliseksi? Ja eihän se niin kuin... Me ollaan tyytyväisiä, niin kun meillä on ne perusasiat elämässä. Mutta hei, tähän perustuu kulutus ja jatkuva kasvu. Eli se perustuu vain ainoastaan siihen, että me luullaan, että onnellisuus tulee ulkoa käsin. Ja niin pitkään kuin me luullaan, että me tarvitaan jotain meidän ulkopuolelta, niin pitkään me ostellaan tavaroita, mitä me ei tarvita. That's it. Koska siis niin kun miettii, että millä me tullaan toimeen, millä me voidaan olla onnellisia, niin se on vaan tosi vähän. Että tämä kaikki muu on niin kuin, jes, tämä on kivaa ja sellaista, mutta se on täysin tarpeetonta. Ja meidän elämässä saa pysyä itse asiassa paljon helpommin ne asiat, mistä me ollaan jo sen vastaanottamishetkellä valmiita luopumaan. Koska heti kun me halutaan pitää kiinni jostain tittelistä, ammatista, identiteetistä, rahakasasta, taloista, autoista, niin heti me luodaan puristus ja se meidän värähde laskee ja me aletaan kärsimään. Ja sitten meidän näkemys kapenee, koska me ei uskalleta enää kuunnella sitä meidän sydämen kutsua, vaikkapa siihen, että jos on ollut 5 vuotta töissä jossain, sä haluaisit vaihtaa työtä, mutta sä et voi, koska sä pelkäät, että miten se asuntolaina, miten se eläminen. Sitten kun sä ajattelet, että no mä odotan hetken aikaa, että mä säästän, niin sitten tulee jotain muuta, sitten tulee talouskriisi, sitten tulee joku muu, sitten tulee lama ja sut irtisanotaan joka tapauksessa ja menetät siltikin kaiken. Niin se on niin kuin yksi suuri illuusio, että meidän täytyisi, kun ei täydy, eikä pidä. Ja mun mielestä ylipäätänsäkin ihmiset eivät saa minkäänlaista ymmärrystä taloudesta, talouskasvatuksesta, koulusta, opetuksesta, elämästä, valtioista, maailmasta, planeetasta. Me saadaan semmoista niin kuin kirjatietoa. Et on tosi hyvä juttu, että muistaa Euroopan pääkaupungit varmaan ulkoa ala-asteella, mutta mä en ole sitä tietoa tarvinnut hirveän montaa kertaa, kun mä voin katsoa Googlista. Eli mun mielestä olisi paljon järkevämpää opettaa, että esimerkiksi vaikkapa nuorille, että niin, että sähän voit olla tässä elämässä, mitä sä haluat, sun arvosanasta riippumatta, sillä ei mitään väliä, sun ulkomuodosta liikkumatta, sun sukupuolesta riippumatta. Sä voit päättää, mitä sä oot. Sun ei tarvitse ottaa koskaan vaikka velkaa, koska sä et tarvi niitä asioita, mitä sulle yritetään myydä. Että se on se, mitä kaikki tekee. Mä teen näin, jotta mä en erottuisi joukosta. Mutta jos lapsille sanotaan, että erotu joukosta, oo oma itsesi, ja sä huomaat, että sä oot paljon onnellisempi pitkässä juoksussa. Että me opetettaisiin lapsia vaikkapa vahvistamaan ja kuulemaan sen perinteisen mantran, niin kuin tilalle, perinteisen hypnoosin tilalle, sitä omaa viisautta, koska jokainen lapsi on tosi viisas, jos heidän antaa olla. Ja yhtä lailla jokainen aikuinen on tosi viisas. Mutta se, että mitä vanhemmaksi me eletään, niin sitä tiukemmiksi ne mallit tulee. Me niin kuin uraudutaan. Me totutaan myös siihen tuttuun kurjuuteen. Mutta ainakin se on tuttu kurjuus. Se ei ole tuntematon vapaus, mitä moni haluaa. Ja
se on ehkä yksi syy, minkä takia mä niinku itse vakuutuin hypnoosista, että kun me ihmiset ollaan kuitenkin, miten se nyt sanoisi, psykofyysis-sosiaalinen kokonaisuus, sanat vaikuttaa, tietyt sanat vaikuttaa enemmän, tietyt vähemmän, ja sitten kun me rentoudutaan vaikkapa hypnoosin avulla, me voidaan mennä alitajuntaan, ja sitten me voidaan muuttaa niitä meitä alitajuisesti ohjaavia uskomuksia. Että esimerkiksi tuossa viime viikolla pidin, minulla on semmoinen pieni hypnoosikurssi menossa tässä tämän vuoden aikana. Me tehtiin tämmöisiä regressiohypnooseja. Eli mä opetin, kuinka mennään varhaislapsuuteen ja siitä vaikka edellisiin elämiin. Ja se oli aika hauskemus, kun yksi mun ikäinen kurssilainen tuli omasta regressiostaan. Ja hän siis koko ajan pystyy puhumaan ollessaan hypnoosissa, että mitä hän kokee. Ja hän kuvaili sitä, että hän oli pieni vauva. Lasten rattaissa, täysin tietoinen, ja näki, kun äiti kurkkasi sinne vaunuun ja katsoi, että hän nukkuu, tai siis, että on silmät auki, että ei nuku, ja sitten jatkoi sitä hyssyttämistä, tai sitä, niin hän niin jotenkin muisti sen, että niin, että siis ne oli tossa noin, hän ei tiennyt oikeastaan, ketä ne on, hän on tässä näin, ja joku hytkyttää häntä, ja mun mielestä se oli vaan niin kuin siistiä. Ja tämä oli se, mikä mut sai kiinnostua hypnoosista, että kun me voidaan avata sillä meidän mieltä tavoilla, mikä uhmaa aika monen ihmisen todellisuuskäsitystä. No nyt me ruvetaan olemaan niin kuin todella mielenkiintoisten aiheiden ympärillä. Sullahan on niin kuin NLP on niin kuin se pohja. Onko se niin kuin eka hypnoosiin liittyvä, mitä sä oot opiskellut? No NLPstä mä, joo. Eli NLP-historia on kuitenkin sellainen tuolla Jenkeissä, että NLPn monimenetelmä on mallinnettu, siis tutkittu hypnotisoijilta. Iso vaikuttaja on ollut sellainen kuin Milton H. Erickson, todella taitava terapeutti ja luonut tämmöisen keskustelullisen hypnoosin periaatteessa mallin tai pohjan. Ja se oli niin kuin NLPssä yhtenä osa-alueena, oli tämä niin kuin hypnoosi, transsi, muuttuneet tajunnantilat. Ja sitten nämä hypnoottiset kielimallit, eli Milton-malli esimerkiksi. Ja sieltä sitten lähdin syventämään hypnoosiosaamista monissa eri koulutuksissa, mutta tosiasia on se, että hypnoosin oppii tekemällä hypnoosia. Sitä ei voi oppia mitenkään muuten. No kato, kun mun piti just sanoa sulle, että mähän rupesin jotenkin itse tolskaamaan tuossa joskus just siellä 2009-2010. Siis totta kai, kun myös sen näyttelijän työllinen tausta, niin erilaisia mielikuvaharjoitteita, mielikuvamatkoja, se on tosi luonnollista. Ja sitten mä rupesin yhdistää siihen niin kuin kehon rentoutuksen ja mä rupesin pääseen tosi kauas muistoihin ja sitten tuossa viime vuosien myötä mun elämään tuli toi TRE, eli Trauma and Tension Releasing Exercises, jossa sieltä kehosta rupeaa sitten vapautumaan niitä kehollisia muistoja. Ja mä sitten yhdistin tämän niin kuin TREen tuollaiseen niin kuin meditatiiviseen mielikuvamatkaan, että mä tein aluksi TREtä, jonka jälkeen Mä menin semmoiseen tosi syvään rentoutusmeditaatioon, niin mä rupesin kans pääseen niin kuin mä oon käynyt siellä vauva-ajassa ja mun piti äitiltä tarkistaa. Mä konttasin niin kun ihan siis silleen, että kun vauva oppii konttaamaan, niin semmoisen kukkapöydän luo ja siellä oli savikukkoja sinne alas laitettu. Ja sit mä niin kun jouduin äidiltä niin kysyä, että onks tää totta? Ja sit mun äiti oli sille ihan hämmästynyt, että ne laitettiin sulle sinne, että sä saat niitä tutkia. Ja mä oon ihan muutaman kuukauden ikäinen. Ja mä rupesin saamaan sieltä kehollisia muistoja ja mä halusin itse asiassa selvittää tämän siksi, koska mulla on ollut ihan kamalan traumaattinen synnytys, johon mä oon meinannut menehtyä ja äiti on meinannut menehtyä, niin mä tajusin, että mun on pakko kantaa kehossani ihan järkyttävää kroonista stressitilaa siitä johtuen. Mä voin niin kuin lyhyesti kertoa, kun Ei ole mitään salattavaa, niin mulla on aloitettu synnytys, mutta se ei ole onnistunut. Mulla on ollut niskat taipuneena niin kuin taakse, eli mulla on ollut pää väärässä asennossa. Tähän siis kysyä tähän väliin, kun mä oon aika herkkä siis poimimaan asioita. Ja mulla rupesi, kun sä aloit kertomaan niin mulla rupesi tulemaan tähän, niin kuin, missä on tämä lihas, tämä mikä se nyt onkaan, hartialihas. Mulla rupesi tässä. Trapeziusia niin, noin niskat. Ja paine ja pisto tähän ja niinku rutisee kirjaimellisesti tuossa niinku nämä niinku nikamat.
Joo, en olisi osannut arvata, mutta mä niin mietin, että tuleeko se niin musta, mutta sitten mä taas tiedän mun oman kehon tilan silleen, että musta ei ole mitään. Ja toinen asia, mitä mä havaitsin, kun sä puhuit tuosta niin kuin varhaislapsuudesta, niin mulle tuli sellainen tuntemus, että tästä kun mennään alaspäin tänne niin kuin kohti vatsaa, niin siellä alkoi tuntua semmoista pientä kihelmöintiä tässä niin kuin navan ympärillä. Et sieltä mä lähtisin susta poistamaan näitä niin kuin alle 2-vuotiaana tehtyjä, tai siis koettuja väärinymmärryksiä niin sanotusti. Ne jää meidän kehoon. Ja se on myös yksi asia, mihin hypnoosilla pääsee. Joo, siis kato, mullahan oli semmoinen, että mä tein itse asiassa tuota journey-metodia eilen, ja tein semmoisen journey-matkan ohjatun, ja siinä mulla aktivoitu juuri tuo navan alunen ja toi häpyluun väli tuolla, ja mulla tuli sinne se kramppi, ja mä, että mikäs tää nyt on? Ja sitä kipua pääsi niinku vapauttamaan siinä journey-prosessissa, ja viime yöhän mulla on ollut ihan kammottava, mulla on ollut tosi niin kuin toi pallean seutu ja sitten noi pitkät selkälihakset, niin aivan siis tuskanen. Mä oon nukkunut pari tuntia ja herännyt kipuihin ja sitten nukuin uudelleen pari tuntia, mutta piti kääntää kylkeä, niin siihen heräsin. Ja mä voin selittää tuosta synnytyksestä tosiaan, kun se jäi kesken, niin mulla on tosiaan ollut niskat taipuneena taakse, eli mulla on meinannut niskat murtua. Ja mulle on yritetty alatien synnytystä, mikä ei ole mitenkään ollut mahdollista. Ja vielä imukupilla, ja se imukuppi on isketty mulla kasvoihin, mulla on meinannut lähteä toinen silmä, ja sitten ne on tehnyt hätäsektion vielä siinä. Niin tavallaan mä oon tullut tänne maailmaan sellaisen niin kuin melkoisen sähellyksen kautta, niin mä tajusin totta kai, mitä enemmän on tehnyt prosesseja, että täytyyhän mun kantaa niin kuin kehossa jonkinlaista fyysistä kokemusta, varsinkin kun mä oon joutunut niin kuin lääkintäjumpparilla käymään lukuisia kuukausia, kun mulla on ollut ihan täysin niin kuin niska- ja selkälihakset ja pakarat jumissa, ja se, kun mä oon tehnyt tuota TRE:tä, niin sieltä kyllä lähtee paljon tavaraa tänäkin päivänä. Ja sitten siinä on se, että kun sä teet tuollaista niin kuin työtä itsesi kanssa, niin tämä meidän keskilinja, mikä on tosi tärkeä niin kuin meidän semmoinen energeettinen kanava, niin se on huikeaa, kun sieltä alkaa nousemaan sitä elämäenergiaa ylemmäs, ja se hienovaraistuu, ja sitten sitä kautta se oma olotila paranee, ja voi löytää koko ajan niin kuin uusia kerroksia. Mitä niin kuin onkaan. Että se, mitä mä tästä niin kuin nyt ehkä saan, niin on se, että kun me ollaan niin iso kokonaisuus, että nyt se, mitä sulla on ollut siellä ikään kuin siellä navan seudulla, se, mistä sä puhuit, niin se heittää sun käytännössä niin kuin maskuliinipuolta, jos mä nyt katson tämän oikein, niin vähän eri kohtaan kuin vaikka missä sun feminiinipuoli on. Puhutaan siis vaikka meridiaaneista, feminiini-maskuliini. Ja kun se energia on siellä lapsuudessa saanut jonkinlaisen kolauksen, niin mennään fyysisesti vähän vinoon, koska energiakeho menee vinoon. Ja tunteet on energiaa, ja tunteet esiintyy kehossa, eli ne on energiaa, mikä on kehossa ehkä jumissa. Ja sitten me voidaan hypnoosin avulla, TRE:n avulla, erilaisten hoitomuotojen avulla, niin sitten purkaa niitä kokemuksia, mitä meillä on. Ja sitten se meidän olo koko ajan niin kuin periaatteessa vapautuu. Ja parasta siinä on se, että kun me kehon kautta puretaan noita erilaisia tiloja, mitä vaikka TRE:ssä tehdään, meidän ei tarvitse tietää täsmällisesti, että mitä mulle on tapahtunut, mitä puretaan. Me voidaan vaan vapautua. Ja se on mun mielestä niin kuin yksi isoin syy, miksi mä teen vaikka tätä henkilökohtaista valmennustyötä, niin on se palkinto, kun näkee, että ihminen vaikka vapautuu jostain isosta traumasta. Ja se on kaunista katseltavaa, kun ihminen voimaantuu. Ja se on tietysti vähän hassua niin kuin sillä tavalla, että kun sitten ottaa tämän nykyyhteiskunnan vaikka rahan, että kun saa sen palkinnon jo siinä työtä tehdessä, niin se raha on vain semmoinen ekstra bonus, mikä tuntuu, että tulee. Joo, vähän rönsys, mutta kiitos, että kerroit, toi on huikeeta. Mutta siis joo, se, että sen takia tähän sulle voi tulla ja on ollutkin vielä niin kuin lisää niskassa niitä erilaisia niin kuin jumeja, on saattanut olla niin kuin päänsärkyjä, että kun se vaan vetää se meidän hermosto ja energiakeho meitä erilaisiin tiloihin ja vitsi siistiä. Hyvät sanot on TRE, koska se on yksi tosi toimiva keino ja toi journey-metodi myös. Joo, mä oon huomannut, niin kuin, kun mäkin niin kuin, mä tosi mielellään yhdistän erilaisia asioita, koska niin kuin kaikista tekniikoista ja
kaikista saa eri tavalla. Ja sitten kuitenkin niin kuin, mitä enemmän on tehnyt, niin kaikessa tullaan niin kuin, se on vähän niin kuin semmoinen vuori, jonne vie niin kuin monta polkua. Et me tullaan sen saman asian äärelle kuitenkin viime kädessä. Ja nyt mä tiedän, onpa jännä, että me puhutaan tästä, mutta mä tiedän, että tämä on nyt semmoinen tosi iso vapautuminen. Kun, tiedätkö, mä oon sanonut niin kuin 10 vuotta, että mulla pitäisi rusahtaa tuolla niin kuin rintalastan keskellä. Tuolla, kato, niin kuin, siis melkein sydämen kohdalla. Kyllä. Että niin, kato, niin kuin toi pallea ja selkälihakset, niin ne jotenkin niin kuin suojaa siellä niin kuin jotain. Ja viime yönä just, kun se tuli se ihan hirveä kipu, niin sit mä yritin niin kuin silleen, että rentoutukaa lihakset, rentoutukaa, näyttäydy kipu, mikä olet siellä. Niin se kävi niin Joo. intensiiviseksi, että tosiaan niin kuin, se ei niin kuin antanut mun katsoa sitä vielä. Mutta Joo. niin mä oon tietoinen, että sä oot siellä. Et, no hei, tehdään tämmönen koe. Oletko valmis leikkiin? Kato, yes, kun olen. Kato, sitä ei tiedä, mistä sä huomenna heräät, kun tää tästä jatkuu. No, jos sä laitat käden siihen, missä sulla oli se joo. tuntemus. Joo, mä vähän kurkkaan tuosta. Joo, mäkin voin säätää kameraa, jos haluat. Mä laitan tuon kameran taakse, että mä näen, joo, mä näen joo. ihan hyvin nyt. Joo. Ja tota, siinä missä alkaa ikään kuin se semmoinen pehmeä kohta, siinä on ikään se rintalasta. Joo. Sitten siinä on se pieni pehmeä kohta, missä ne kyrkilut ikään kuin yhdistyy. Joo. Ja sitten kun siitä menee ihan hetken sitten pehmeästä kohdasta ylöspäin, vaikka 3 sormen mittaa, niin siinä on aika lailla se niin kuin rintalasta tai se rusto. Ja tämä on sellainen kohta, mikä kerää tosi paljon vähän niin kuin kuormaa. Ja kun tässä on sellainen puristus, niin se vetää niin kuin olkapäitä eteen. Ja se tuntuu taas niskassa, ja tosta sä oot niin, kuin niin sanotusti kehollisesti suoristunut, mitä enemmän sä niin kuin ikään kuin purat noita asioita ja teet sitä työtä, niin sitä enemmän tää tässä helpottaa. Mutta jos sä laitat käden ihan niin kuin tällä tavalla kämmenen auki tähän päälle, ja sitten hetken aikaa pidät sitä siinä, ja sitten just voit sulkea silmät ja hengitä vaikka syvään sisään, ja sitten hyvin hitaasti suun kautta ulos ja samalla painat vähän sitä sun kättä vasten sun rintalastaa ja samalla hieman luot vetävää liikettä alemmas yhtäaikaisen uloshengityksen kanssa. Sitten kun on ihan tyhjät keuhkot, hengität sisään, vapautat vähän sitä painetta just noin, hengitä sisään ihan kokonaan. Ja sitten uudestaan hyvin hitaasti suun kautta ulos ja jälleen vähän lisät sitä painetta sen rintalasta ja samalla kevyt alaspäin vetävä liike. Että sä vähän niin kuin venytät alaspäin. Nyt se purkautuu siitä se paine, se trauma itse asiassa nyt tälleen etänäkin siitä sun rintalastasta. Just noin. Ja voit vapauttaa käden. Hengitä sisään. Rauhoita hengitystä just noin. Ja sitten pikkuhiljaa availe silmät. Eli mä tunsin täällä asti, kun siitä niin kun lähti ikään kuin tulemaan fyysisesti sun kehosta sitä vanhaa tunnekuormaa pois. Ja tää tulee avaat semmoisesta 3 vuoden iästä suurin piirtein. Ja 3 vuoden iässä meillä on teemana oikeastaan oma voima. Silloin sen takia puhutaan uhma-iästä. Ja ne asiat, mitkä ovat 3-vuotiaan plus miinus 1,5 vuotta, niin 3-vuotiaan elämässä ikään kuin rajoittaneet häntä. Että joku vanhempi on vaikka sanonut, että ei noin voi tehdä tai se ei ole pystynyt kantamaan sitä lapsen uhmaa. Niin me koetaan tietty torjutuksi tuleminen, en ole sopiva, siispä pienennän itseni. Ja sitten meillä on rajoitin tässä. Ja se puristaa. Ja sillä ei ole väliä niinkään, mitä on tapahtunut, kun se on jäänyt kehoon. Ja me voidaan niin kuin pikkuhiljaa näin yksinkertaisesti hengitellen, tiedäksä, niin kuin putsata meitä vaikka joka päivä. Ja sitten yhtäkkiä me huomataan, että me ollaan ihan niin kuin hyvällä tavalla tyhjiä. Kehossa ei tapahdu mitään ylimääräistä. Että sä voit niin kuin oikeasti vaan olla ja kokea sen elämän sellaisena, kuin se on tarkoitettu. Eikä sen menneisyyden tuskan kautta, mitä niin kuin kaikki kantaa sisällään, kun me ei osata purkaa niitä, kun ei meille kerrottu. Kaikki traumat, kaikki mitä meissä on, täysin mahdollista purkaa, mutta kun ei sitä kerrottu.
Miksi ei ole kerrottu, en tiedä, tai voisin sanoa parikin sanaa siihen. Mutta olisi se pelottava, jos ihmiset olisivat vapaita. Sitähän se olisi. Kukaan ei voisi hallita ketään vasten tahtoa. Niin pitkään kuin ihmiset kärsii, niin me ollaan aika helppoja uhreja. Niinpä, niinpä. Miten sä voit? Miltä tuntuu? Kiitos Sami, ihan tosi hyvin voin. Huomaan semmoinen, niin kuin ehkä huomaat mulla hartioissakin, niin mulla semmoista pikkutärinää tulee, eli mulla, mä huomasin tuossa, kun puhalsin jo ulos, niin tavallaan se TRE-reaktio, niin se lähti niin kuin tuossa vatsalihaksissa ja tuossa niin kuin palleassa, niin se lähti tulemaan. Tässä ja tuntuu semmoinen pieni niin kuin vanne ehkä menee sulle tästä. Joo, menee. Niin kuin sen huomasin, se vähän niin kuin jäi. Että jos joskus mietit, tiedätkö, että mikä on sua niin kuin pitänyt taakse, niin kuin vähän joku niin kuin vetää taakse, haluaisi tehdä, mutta ei pääse. Joo. Niin se on oikeasti tuommoinen pieni lapsuuden kokemus, mutta se on jäänyt kehoon. Ja sitten on vähän niin kuin jarru päällä, se puristaa se vanne tästä, mutta sekin voidaan hoitaa pois. Joo, joo. Ja sitten on kohta pitelemätön. Joo, ihan ehdottomasti. Ja, siis mä oon, ai vitsi, nyt sattuu selkää, sit kato se vaihtaa paikka, mutta tää on hyvä, tää on hyvä. Mä pystyn nyt jo juontamaan tätä podcastia nyt, uudelleen, koska siis... Meitä mennä jo vähän tuonne niskaan kohti. Täälläkin, jos se on siellä menossa, niin se voi mennä sitten tuosta tuonne. Joo, kato, mutta, kun siis, mullahan kävi ihan siis, mulla kato tuota, meni turraksi ihan siis pää ja niska ja toi, ja mulla katos hetkeksi silmistä vähän niin kuin näkösumeni tuossa. Toki myös hengitys ja muu, mutta niin tosi silleen tavallaan, jos olisin vielä enemmän antautunut, niin varmaan huutoitku olisi tullut tuossa. Mutta toikin riittää se oli, tavallaan. Kyllä. Joo. Se riittää niin kuin tähän kontekstiin, mutta jotenkin se, että ihanaa, että sä niin kuin avaudut tuohon, koska mun mielestä ihmisten on tärkeää nähdä, että se ei vaadi muuta kuin sen, että antautuu sille vähän niin kuin irtipäästämiselle. Etkä sä olisi tiennyt, mitä lähtee pois, jotain saa lähteä pois. Ja kun moni pelkää vaikka hypnoosia tai että joutuuko siitä psykoosiin tai tuleeko sitä sun tätä sun tuota, niin sä oot itse koko ajan kontrollissa. Että oho, nyt tuntuu, okei, mä vähän hellitän. Ja sitten kaikki on hyvin. Ja siltikin se toimii. Ja kun me ollaan kaikki kuitenkin pohjimmiltaan energiavärähdettä, niin mulle siinä ei ole enää mitään ihmeellistä, että vaikka me ollaan etäyhteydellä, niin mä tunnen täällä mun kehossa sitä sun prosessia. Koska se on värähdettä, se on informaatiota. Ei se, niin kuin, ei se ole mitään mystistä. Vanhoja asioita, mitkä kaikki on tiennyt, mutta vähän niin kuin unohtanut. Joo, muahan jännitti silloin alussa, kun mä rupesin tekemään etäyhteyksillä tätä podcastia, koska mun on oikein helppo niin kuin aistia ihminen samassa tilassa, ja silloin mä tosi voimakkaasti tuun siihen toisen energiakenttään, ja se on niin kuin kaikella tavalla, se on mun human designissa ja astrokartassa ja kaikessa olemassa, että se on semmoinen mun kvaliteetti, mutta sit on niin kuin jännittänyt, että toimiiko etäyhteyksin tää, mutta todennut ihan loistavasti tää toimii, että tässä saa tosi hyvin kontaktin toiseen ihmiseen, että eihän me olla näitä kehoja, mehän ollaan niin kuin ihan muuta. Että... Kyllä. Et ja sä siis, oot siellä se, ja mä oon täällä, mutta me ollaan yksiöys. Niin. Että tähän voisi aina sanoa niin, että tämä kaikkihan tapahtuu sussa, että kiitos, että oot luonut mut tähän vieraaksi. Mitenpä se meneekään. Mutta siis molemmat on ihan yhtä kun mahdollisia mahdollisuuksia. Ja molemmat voi olla yhtä aikaa totta, että kun ei tätä todellisuuksien määrää ole rajoitettu. Että se, että jos me saadaan elämään jotain hyvää, ei se ole keneltäkään pois, jos me ei olla sitä ikään kuin otettu joltain toiselta pois. Mutta se on niin kuin mielenkiintoista, mutta yhteydessä me ollaan, kaikki ihmiset. Sen takia on tosi vaikeaa niin kuin katsoa ketä ihmistä, jos tunnistaa sen, että, niin, että mä oon kuitenkin tossa tota samaa. Miksi mä arvostelisin toista ihmistä, kun mä näen, että hän on ihminen, mä oon ihminen. Me käydään tätä samaa elämää, jumalallista näytelmää läpi eri perspektiiveistä, jotta se mussa asuva sielu ja tietoisuus saisi tämänkin perspektiivin. Niin silloin mä jotenkin ymmärsin, että kaikki täällä tekee omaa tehtävänsä. Että mun lapset on ihan omia sielujansa, heillä on oma tehtävä. Fyysisesti mä tietysti koen, että he on mun lapsia, mutta ei mulla oikeutta heihin. Eikä mulla oikeutta kenenkään toisenkaan ihmiseen, ei mulla oikeutta mun vaimoon. Hän on vapaa ihminen, hän valitsee vapaasti koko ajan, joka päivä mitä hän tekee. Että sen kun hyväksyy, että jokaisella on vapaa tahto, ja se on juuri niin kuin sen pitää ollakin, niin tulee aika iso myötätunto kaikkia kohtaan. Vaikea niin kuin haukkua ketään tai siis kokea huonomuutta, paremmuutta, ylemmyyttä, että kun ei, me ollaan ihan sama.
Ihan sama, mikä sun titteli on, paljon sun tilillä rahaa. Ei vaikuta, me ollaan samaa. I'm sorry. Jos joku yrittää päteä sulle vaikka jollain tittelillä tai, siis tää on niinku ihan kuka taas tätä kattoikin, jos joku pätee jollain, niin tunnista se, että sun ei tarvitse päteä. Se on voimaa. Sitten voi olla hiljaa ja antaa toisen päteä, ja sitten sä tiedät, mikä on sulle totta. Päteminen johtuu vain ainoastaan epävarmuudesta ja siitä, että uskoo johonkin, mikä ei ole totta. Sä puhut, Sami, ihan mun sanoja. Toi on niinku ollut se mun polku ja kato, ymmärrys. Kato, pitää kertoa sun entisestä elämästä sen verran, Antti, että sähän oot opettaja. Vaikka sä oot näyttelijä, niin yksi, minkä mä niinku koen tosi hienona asiana, niin on se, että sä annat ihmisille foorumin saada uutta tietoa. Ja kun sä tuot sen niin kuin kauniisti sun energialla, sun tavalla, antaen tilaa niin kuin vieraalle, itselle, niin sit siitä saadaan tämmöinen merkityksellinen dialogi. Eikä me tarvitse katsoa käsikirjoitusta tai mikä sana on hypnoosia, mikä ei. Vaan kun tämä kaikki on yhtä hypnoosia. Että sitten me saadaan kyllä oppia hypnoosia ja hifistellä ja näin, mutta vahvasti sussa nousee semmoinen opettajuus. Että sä opetat ihmisiä elämään elämää. Elämällä sun omaa elämää. Mieti, miten helppoa opettaa. Mä teen näin, tää tuntuu musta hyvältä. Suosittelen suakin kokeilemaan. Niin ja by the way, mulla on tässä tämmönen podcast, että jos et usko mua, niin täällä käy vieraita, ne kertoo omasta elämästä, nekin elää omaa elämää. Mitä säkin kokeilisit? Niin kyllä. Parasta opettajuutta on opettaa käytännön kautta. Olla esimerkki. Ja niin. Käytännön kautta opettaa, niin kuin, joo, mä tunnistan tosi vahvasti tuon opettajuuden ja semmoisen pedagogisuuden, jos semmoiseksi sitä voi kutsua, niin se on ollut mulla aina ihan hirveän luonnollinen, mutta niin se vielä on muuttanut muotoaan siitä, että totta kai mä oon niin kuin paljon myös niin kuin itse kurssittanut ja varsinkin nuoria ihmisiä, mutta niin se, että nyt tää on niin kuin tämmönen, tää on ihan niin kuin uudelle levelille menossa tässä pikkuhiljaa. Kyllä. Mut ja se pitää ollakin. Niin se, no. se, mikä, jos mä saan vielä sanoa, mikä tuosta nyt nousee, niin on se, että me ollaan sun kanssa sitä ikäluokkaa, mitkä kuuluu niin sanotusti vähän niin kuin tämmöisen henkisen heräämisen toiseen aaltoon. Ja se toinen aalto selvii paljon helpommalla kuin ensimmäinen aalto. Eli jos mietitään henkisiä opettajia, mitä ne on vaikka kokenut, en mä tiedä, kauan aikaa sitten, vaikka 50-luvulla, tai 60, 70, 80-luvulla, niin tämä on ollut ihan niin kuin sille, että eihän näistä voi puhua. Ja sitten toinen aalto tietyllä tavalla, niin sähän olet tämän vaikkapa podcastin kautta semmoinen vähän niin kuin energianlähde. Eli ihminen, kuka tätä kattoo, se saa siitä energiaa. Ja niin mäkin koen, että mun yksi tehtävä on olla vaan semmoinen inspiroivien ajatusten energianlähde. Se on vähän niin kuin meidän sukupolven tehtävä, että me ei voida enää tuonne hirveästi niin kuin mitään rakentaa, meillä on toinen jalka haudassa tälleen lempeästi sanottuna, mutta sitten meillä on uusi sukupolvi, kuka ei millään muotoa oikein enää sovellu tähän muottiin, mitä heille ollaan rakennettu, ja he rakentaa nyt tätä uutta tulevaisuutta. Me ollaan siellä niin kuin aikuisina auttamassa ja antamassa heille vapaus elää sellaista elämää, kun he haluaa, jos me vaan uskalletaan tehdä se meidän rooli. Mutta energialähdestä on myös. Joo, mä niin tunnistan ton ja naureskelen täällä pääni sisällä, kun mä oon sanonutkin, että niin, ja sit mä törmäsin myös tuohon Dolores Cannonin toi niin kun kirjat ja Convoluted Universe, jossa on just tää toinen aalto, että te ootte niin kun antenne ihan. Ja te ootte muuttamassa värähdettä, että ei teillä niin kun oo sen isompaa tehtävää muuta kuin hengata. Kyllä. Ja siis mähän boksahin ihan täysin, kun mä lähdin niin kun tekemään oikein urakalla noita niin kuin regressiohypnoosia, entistä elämänhypnoosia, ja sitten kun sieltä niin kuin oikeasti rupeaa tulemaan verifioitavaa dataa, että mä löysin yhden oman entisen elämän Googlesta, sitten mä katsoin, että ei voi olla totta. Että niin kuin asia, mitä mä en ole millään muotoa tiennyt, mä menen syvään transsiin, mä näen yksityiskohtia, ja sitten mä alkoi siellä transsissa pelottamaan, että mä sanon ihan suomeksi sanottuna, että voi V, jos tää löytyy Googlesta, niin sitten mä joudun hyväksyä, että tää on aika mielenkiintoinen juttu. No sitten se löytyi Googlesta, ja sitten mä olin vaan silleen, sanoin Heinille, että aika jännä, kävin tuossa meditaatiossa ja sain ohjeet mennä googlaamaan tietyn jutun, ja tuli sitten jännä fiilis. Mutta elämä, siis totuus on tarua ihmeellisempää. Siis
Mä haluan ihan ehdottomasti niin kuin kuulla lisää noista entisistä elämistä, mutta mä halusin sen no. sanoa tähän, niin kuin, että sä puhuit ihan täysin niin kuin mun sanoja tossa, että mä oon ihmeiden oppikurssin kanssa tehnyt töitä jostain vuodesta 2010, ja se on ollut mulle semmoinen lempeä, vähän niin kuin egon pilatesta, että mä olin aika nuori vihanen mies. Mä en pysty olemaan hiljaa enää. 2010 mä tein ihmeiden oppikurssi. Mutta siis hauska synkkä, sori kun keskeytin, mutta en mä pystynyt pitää sitä, vaan ei ole todellista. Joo, se on mullakin se tausta, ja just kun puhuit tuosta niin kun havainnon muutoksesta, että kun onkin tajunnut, että jos kaikki onkin minä ja kaikki on opettajia, ja ne on tämän mun kasvuprosessin tukijoita, meillä on sielusopimukset, ja ne tulee tekemään ne pienet tölväsyt, mitkä ollaan sovittu etukäteen, niin yhtäkkiä sieltä häviääkin se niin kuin katkeruus ja viha. Ja mä oon sitä anteeksiannon prosessia, niin kuin sitä mä oon harjoitellut, ja sitä mä sanon vielä itse, että se on irti päästämistä, kun välillä ihmisille se anteeksianto on jotenkin niin triggeröivä, että minä annan sinulle anteeksi, mutta minä pidän kiinni tästä pienestä kaunasta täällä. Siihen on parempi sana. Joo. Sen sijaan, että antaa anteeksi, sä voit antaa olla. Se on sama asia. Just näin. Mutta kun me annetaan anteeksi lopulta vaan itsellemme, me annetaan toiselle anteeksi sen takia, että me ei tarvitse itse kantaa sitä katkeruutta, niin kuin sä sanoit, sisällä. Me ei tarvitse hyväksyä tekoja, mutta anteeksi me voidaan antaa meidän itsemme takia, jolloin me voidaan antaa olla. Ja silloin, kun me annetaan asian olla, meillä menee energia siihen. Eli jos leikitään, jos sulla on vaikka vihamies ja sä annat sille huomiota, mitä tahansa huomiota, vaikka sä toivot sille hyvää, ei ole hyvä asia, vaikka sä toivot sille huonoa, vielä huonompi asia. Koska aina kun me lähetetään energiaa pyytämättä mihin tahansa, niin se menee kohteeseen. Ja vaikka mä ajattelisin kauhean paljon hyvää kaikista ihmisistä, niin kuin mä ajattelenkin, niin mun ei saa niin kuin mun tahdolla lähteä väkisin lähettämään toiselle vaikka hyvää tai sitä tätä tuota, jotta mä saisin paremman olon. Ihan tosi väärä intentio, että mä lähetän vaikka toiselle ihmiselle, vaikka mun jollekin vihamiehelle, jos joku ei tykkää musta, niin mä lähettäisin hälle hyvää, jos siinä on pohjana se, että sitten mun olo helpottuisi, kun hänen helpottuisi. Niin aivan turhaa työtä. Anna olla. Keskity vaan omaan elämään. Sitä mä suosittelen kaikille ihmisille, että unohda se, mitä muut tekee, ja keskity siihen, mitä sä teet. Siellä ne vastaukset on, mutta siellä piilee se vastuunkanto, ja välillä sitä joutuu vähän harjoittelemaan. Niin se on, ja toi irtipäästäminen on tosi, tosi hyvä termi mun mielestä siihen, että sä vaan annat sen asian olla, koska vihahan myös on semmoinen, sehän myrkyttää meidät itsemme. Niin kyllä. Se, että kun me pystytään antaan olla, me pystytään päästään irti, niin se vapautuu myös se energia meille itsellemme takaisin sitä kautta. Sitten musta on ihanaa, että sä sanoit sen, että sä puhut ihan niin kuin mun sanoilla, mun ajatuksilla. Koska sehän on myös yhtä lailla totta, että kun kaikki ajatukset on universaaleja ja yksittäinen ihminen antaa sen oman perspektiivisen kautta, ottaa vastaan ajatukset ja soveltaa niitä elämässään, niin se on jotenkin mun mielestä se vaan kertoo sen, että on olemassa tietyt asiat, mitkä on tosia, mitkä kaikki tietää. Niin toi ilmiö on niin kuin todellinen, että kun juttelee eri ihmisten kanssa, vaikka ystävien kanssa, niin monta kertaa sanotaan, että sä just sanoit sen, mitä mä mietin näistä asioista. Ja siitä mä oon niin alkanut niin kuin huomaamaan sen, että niin, että kun me pohditaan asioita riittävän laajasta perspektiivistä käsin, siis laajuus on ehkä se avainasia, niin sitten voidaan alkaa tutkimaan niitä asioita, ja sitten sieltä nousee vähän niin kuin semmoisia universaaleja totuuksia. Ja se on mun mielestä ihan loistavaa, koska ei kukaan omista ajatuksia, ne on kaikille yhteistä valuuttaa, ja kyse on vaan siitä, että missä fiiliksessä sä oot, niin niitä ajatuksia sä poimit. Ja sen takia se omasta itsestä huolehtiminen on ensisijaisen tärkeää, koska vain sitä kautta me päästään eteenpäin elämässä, että me voidaan henkisesti niin hyvin kuin se on mahdollista siinä hetkessä, me niin kuin, ei pakoteta, mutta suunnataan meidän huomio
sellaisiin asioihin ja tuntemuksiin, mitkä meitä auttaa ja palvelee. Ja sitten annetaan olla niiden asioiden, mille me ei voida tehdä mitään. Kuten vaikkapa toisille ihmisille. Eikä meidän edes saa tehdä mitään. Paitsi tietysti auttaa, jos joku tarvii apua. Joo, mä oon aina ajatellut sitä, että siihen toisen vapaaseen tahtoon, niin siihen ei saa puuttua. Että mä voin totta kai niin kuin tarjota oman näkemyksen, jos sä sitä pyydät, mutta niin kuin sä mun mielestä sanoit tuossa haastattelun alkupuolella tosi kauniisti, että eihän ihmisiä voi omistaa. Mä oon ajatellut parisuhteissakin sillä tavalla, että sä oot siinä mun vierellä nyt ihan täysin vapaasta tahdosta, mä en voi sitoa sua, sä saat lähteä koska vaan. Tämä on välillä vähän semmoinen edistyksellinen tapa myös ihmisille ajatella, mutta kun mä ajattelen, että eihän se voi se niin kuin sitoumus ja luottamus myöskään tulla mitään muuta kautta kuin sen vapauden kautta. Että sä oot niin täysin vapaa ihminen, sä oot täysin vapaa olento tekemään mitä vaan, mutta jos sä valitset olla mieluummin tässä mun vierellä kuin yksin, niin totta kai se on mun mielestä tosi ihana asia. Se on ihanaa ja sitten kun mun ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin rakastaa. Se toinen saa joko tarttua siihen rakkauteen, rakastaa takaisin, olla rakastamatta, mutta mun rakkauteen se ei vaikuta. Että vaikka Heini päättäisi lähteä tästä, olisi pakannut kamansa tällä välillä, ja jos nyt se on 2 tuntia podissa, mä edelleen rakastaisin Heiniä, ja hän ei tarvitse rakastaa mua. Surullista, mutta täysin ok. Koska se ainoastaan vapaudessa voi elää niin kuin rakkaus. Ei se missään muualla voi elää. Ja me ei saada rakkautta antamalla rakkautta, jos me oletetaan saavamme sitä takaisin. Me saadaan rakkautta silloin, kun me vaan annetaan sitä odottamatta vastineeksi yhtään mitään. Et sen takia tämmöinen aika nimekäskin valmentaja kuin Tony Robbins, niin joo. Se yksi tämmöinen lause, mikä sanoo just fucking give, niin se voisi laittaa just fucking love. No fucking love sinänsä liittyy yhteen, mutta ei mennä sille, siihen kaninkoloon. Mutta siis se riittää. Että me voidaan koko ajan itse asiassa elää elämää antaen, koska kaikki muut vaihtoehdot johtaa siihen, että me eletään elämää niukkuudessa. Mm-hmm. Koska niin pitkään kuin mä pidän huolen mun omista rajoista, omasta terveydestä, niin pitkään mä voin koko ajan antaa. Mun ei tarvitse miettiä siis niin kuin vastalahjaa. Se ei kuulu mulle. Että esimerkiksi kun mä niin kuin lopetin sen mun niin sanotusti Sami Minkkinen valmennustoiminnan liiketoiminnan, että mä en niin kuin tuota enää sen puolen matskua uutta, että se on eletty se aika. Niin nyt kun ihmiset kysyy vaikka, että mistä niitä saa ostettua niitä videoita, sitten mä en tiedä oikein, että mitä mä pyydän niistä, että kun mä aion kaiken laittaa ilmaiseksi nettiin, niin sitten mä laitan, että ihmiset saa maksaa niistä, mitä ne haluaa. Se on ihan fine. Ei mun tarvitse päättää, minkä arvoinen joku valmennus on. Ihminen päättää sen, jos se valitsee katsoa sen. Ja niin, siis rönsynä, että mä siirrän tämän vuoden loppuun mennessä mun kaikki kurssit tuonne YouTubeen. Siellä on joku, mä laskin, että niitä on itse joku 1500 tuntia videota. Että sen verran on tulossa tämän vuoden loppuun, tai varmaan menee ensi vuoteen, kun se on niin iso homma. Mutta just siellä, että mä niinku itse vapautin, että ei mun tarvitse miettiä sitä. Ei mun tarvitse perustella, että maksa tämä koska sitten äksyytset. Tee omat johtopäätökset ja sitten maksat, jos se oikein tuntuu. Mä oon miettinyt noita ihan samoja teemoja siis sillä tavalla, että niin kun mä näen, että tolla tavallahan tämän maailman pitäisi oikeasti toimia. Että niin kun minä annan ja minä saan. Ja mä vaan poistan itsestäni ne niin kuin ennen kaikkea vastaanottamisen esteet, koska mä luulen, että niitä meillä on vielä enemmän, mitä niitä antamisen esteitä. Et monetkin ihmiset ainakin näennäisesti antaa itsestään valtavasti, mutta se, että osaatko sä vastaanottaa, pystytkö sä vastaanottaa sitä rahaa, pystytkö sä vastaanottaa rakkautta, vai onko siellä joku kohta minussa, joka työntää sitä kaiken aikaa pois? Musta tuntui siltä, että Dolores Cannon on taitanut sanoa just jotain ton tyylistä jossain kirjassa tai minkä muistan lukeneeni, että ongelma ei todellakaan ole siinä, että me osattaisiin manifestoida, vaan ongelma siinä, että ei osata ottaa vastaan. Ja niin pitkään kuin me kuvitellaan, että tämä maailma toimii sillä tavalla, että se on ehdollinen, että mun pitää ensiksi niin kuin, vähän niin kuin saada jotain, jotta mä voin antaa, mutta kun se on väärin ajateltu. Sulla ei tarvi olla siis mitään
muuta kuin sinä olemassa olevana ihmisenä, ja sä voit antaa. Mitä sä voit antaa? Kaikkea, mikä on niin arvokasta, mitä voi mitata ikinä rahalla. Sä voit antaa toiselle hymyn, sä voit pelastaa sille jonkun yksittäisen ihmisen elämän. Sä voit kysyä joltain, että hei, mitä sulle kuuluu, etkä usko sitä ensimmäistä vastausta, että hyvää. Ja sä voit, millä tavalla hyvää? Kerro vähän lisää. Mikä kaikki on sun elämässä nyt jollain tavalla? Mitä kaikkea sun elämässä on menossa? Niin sitten kun me annetaan toiselle kohtaaminen, mikä nykyyhteiskunnassa on aina vaan harvinaisempaa ja harvinaisempaa, niin sä saat aika ison palkinnon siitä sitten takas. Koska se väre, että kun sä vaan oot läsnä toiselle, niin se on niin parantavaa ja hiilaavaa, mutta me ollaan vähän sitten aidottu pois. Että me ollaan läsnä yhteiskunnalle, mutta ei ihmisille. Että mä en ole siis mikään anarkista, mä en ole yhteiskuntaa vastaan. Mä vaan kehotan ihmisiä kysymään, että onko ne oikeasti valinnut tämän elämän, vai onko joku valinnut heidän puolesta. Että me saadaan syntymässä meidän vanhempien karmiset sopimukset, vähän niin kuin, tiedätkö, syötettynä. Vanhemmat elää vaikka 90-luvun lamalla. Me ollaan saatu sun kanssa silloin vanhempien karmiset kokemukset heidän rahaongelmista. Ja sitten me ollaan yllätys toistettu niitä meidän omassa elämässä. Joten voisikohan aika irtisanoa nuo kaikki karmiset sopimukset? Olisiko aika irtisanoa kaikki velat, mitä sä oot ottanut? Koska sä et ole oikeasti tiennyt, mitä sä teet. Sä oot syntynyt siihen uskomusjärjestelmään, että näin tää toimii. Mutta tosiasiassa kukaan ei sulle selittänyt, että niin ei se muuten toimi noin. Että se toimii itse vaan niin, että sä annat ja se riittää. Koska silloin antamisen kautta me tiedostetaan se, että kaikkea on rajattomasti. Energia on äärettömästi. Ihminen ei ole mikään ohimenevä, tai tämä keho on ohimenevä ilmiö. Mutta tämän kehon sisällä oleva tietoisuus, sielu, niin se ei se häviä mihinkään. Se on ikuinen. Tämä ei ole mikään matka. Tämä on ikuisuus, mitä me tässä niin kuin hinkataan läpi eri muodoissa, äärettömissä muodoissa. Ja jos me se hyväksytään meidän niin kuin sellaiseksi ohjenuoraksi, että mä oon ikuinen, mä oon vastuussa kaikesta, mitä mä teen, mä oon vastuussa kaikesta, mitä mä tunnen, joten mä voin tehdä tässä elämässä ihan mitä mä oikeaksi koen, koska se ei ole keneltäkään pois. Syvimmillään yksikään sielu ei koe oikeaksi vaikka satuttaa toista ihmistä. Ei sielu halua kellekään pahaa. Ei se halua keneltäkään ottaa mitään pois. Se on se meidän ohjelmointi, mikä on tullut tähän päälle, mikä on se harha. Että me oltaisiin tällä toisia vastaan. Että se olisi parempi ihminen, kello olisi enemmän rahaa. Tai että se olisi huonompi ihminen, kello olisi vähemmän rahaa. Tai että se olisi parempi ihminen, jos se on jossain tietyssä ammatissa. Tai se olisi huonompi ihminen, jos se on työtön. Kun se ei ole näin. Se on totta. Me ollaan kaikki niin samanarvoisia kuin olleen voi. Kun sä ymmärrät, että sun koko elämä oli valhetta. Mm. Että se ei ollutkaan totta. Totuus onkin sitten ihan joku muu asia. Meni vähän diipiksi, mutta mun mielestä on tärkeä asia. On ihan äärettömän tärkeä. Ja siis voin sanoa katsojille ja kuulijoille, että me välillä tässä pompitaan, mutta tämä menee juuri oikealla tavalla tämä keskustelu. Ja mun mielestä sä tulit niin kuin tosi tärkeiden asioiden äärelle, koska me ollaan ihan niin kuin siellä ihmisyyden ytimessä, kun puhutaan näistä kysymyksistä. Ja mä mietin itse tosi paljon, mä näen tänä päivänä, että kaikki ihmiset on tosiaan ollut mulle niin kuin niitä opettajia, jotka on tehnyt sen palveluksen mulle, joka on kaikkein eniten tuonut mut lähimmäs sitä minuutta, joksi mun on määrä kasvaa tällä matkalla. Ja mä uskon, Sami, että mekin ollaan saatu näitä niin kuin erilaisia näytelmiä ja vaikeuksia niin juuri sen takia, että me päästään sitä puhdistustyötä tekemään. Ja sitten välillä niin kuin tuntunut itsestä, että onko mä niin kuin näin jästipäinen oppija, että niin kuin, ainaks tähän tarvitaan tämmöinen hillitön draama jollakin, siis tämän niin kuin näytelmän tasolla, mutta totta kai silloin, kun sä niin kuin konkreettisesti jotenkin joudut tässä elämässä työntämään kädet multaan ja aloittamaan niin kuin alusta tietyllä tapaa, niin silloin sä pääset oppimaan niitä perusasioita. Ja mä koen, että me ollaan hirveän niin kuin samantyylisissä pisteissä tällä hetkellä, että kyllä, on se eletty elämä,
on ne opit, niitä kantaa mukanaan. Mä oon tää tyyppi, tämmönen nelikymppinen, aika mukava olla omissa nahoissaan tänä päivänä. Ja nyt se elämänpolku sitten taas lähtee viemään jotain kohti. Ja mä vielä haluaisin hieman palata tavallaan tohon, joo, ehkä siihen niihin niin kuin, noihin meidän tunnerakenteisiin ja sellaisiin, kun puhuttiin tuosta rakkauselämästä, niin mikäänhän ei mun mielestä niin, kuin niin selkeänä paljasta sitä kuin vaikka rakkauden päättyminen, että minkälainen rakennelma siihen on voinut syntyä siellä omassa mielessä, että vaikka se toinen ihminen on poissa, niin ne tunnemekanismit, ne on yhä edelleen olemassa, ja sitten se voi olla, että niitä puretaan hyvinkin pitkän aikaa. Ja mä näen ihan ehdottomasti tolle, että sit kun meillä vielä tulee niitä karmisia rakkauksia vastaan, niitä vanhoja ystäviä, jotka tulee opettaa jälleen kerran niin kuin meille niitä asioita, mitä meidän on määrä oppia, niin kyllä se voi olla aika repivää ja myrskyisääkin ihmiselle. On, ja sitten se, niin kuin esimerkiksi nämä, niin kuin, mä oon ollut aika monta kertaa naimisissa, mikä on mun mielestä hyvä asia. Mä oon kokeillut monta avioliittoa, mitkä ei toiminut odottamallani tavalla. Johtuen siitä, että en tuntenut itteni riittävän hyvin. Niin miten mä voisin ikinä valita kenenkään toisen kanssa, jos mä en tiedä, kuka mä oon. Niin mä muistan sen, että kun mä menin neljännen kerran naimisiin Heinin kanssa, niin se on neljättä kertaa naimisissa. Sitten mä, so. Että jos sä oot ollut kerran, jos sä oot onnellinen, niin hyvä, mutta jos sä oot ollut kerran ja sä et ole onnellinen, niin miksi köyttää itsensä johonkin, mikä ei toimi. Koska kaikki, mikä meitä jollain tavalla rajoittaa, eli vaikka jos mä olisin uskonut toisten mielipiteet vaikka siinä, että kun mä menin Tinderiin, tai mun kaveri pakotti mut Tinderiin periaatteessa, ja mä olin siellä reilun vuorokauden, ja sitten tuli match Heinin kanssa, ja sitten aika moni sanoi, että ei, et sä voi nyt yhden kanssa vaan. Mä otin sellaisen valinnan vaan, että mä peruin kaikki muut treffit ja senssit. Mä otin niin kuin, että no, nähdään. Koska jos mä en anna itsestäni 100% sitä, kuka mä oon, niin eihän mä voisi silloin saada vastapuoltakaan 100%. Että enemmänkin niin, että mä katson tämän nytten, kun mulla on aikaa. Että mähän, se on yksi treffi. Mä näen heti, että onko tässä mitä vai ei. Mutta jos mä meen treffeille tietoisena, että mulla on tämän jälkeen 10 treffiä lisää, niin mietinkö mä niitä muita tulevia juttuja ja vertaan koko ajan jotain, eli en ole siinä tilanteessa läsnä, vaan voisinko mä olla tässä, että miltä musta tuntuu, että ihmisen seurassa tuntuu muuten hito hyvältä. Ja sitten kun sen sanoi ääneen, että hei, musta tuntuu olla hyvältä sun kanssa. Ei tarvinnut mitään muuta. Ei me edes kysytty kertaakaan, että aletaanko me seurustelemaan. Me vaan oltiin heti yhdessä. Mutta se oli mahdollista mun mielestä ainoastaan sen takia, että mä niin kuin vapautin itteni siitä kiireestä ja uskomuksista, että mikä on oikea määrä treffejä tai... Siis kun nämä on... Halusin vaan tuoda tämän esiin, että kun meidät on ympäröity tämmöisillä näkymättömillä harhaisilla uskomuksilla, että montako kertaa naimisissa on oikein tai väärin, se on ihan just niin monta kertaa kuin jotain huvittaa. Tai onko hyvä mennä yksien Tinder-treffien jälkeen naimisiin, niin kuin me tehtiin periaatteessa. On. Mun elämäni ensimmäiset Tinder-treffit ja viimeiset Tinder-treffit. En mä tarvi mitään. Miksi mä kävisin missään muualla? Mutta siis sä sait kiinni. Että kun ihan näitä täysin uskomuksia on joka paikassa, niin sen takia tätä purkamista on kaikilla elämäosa-alueilla. Ja sen takia hypnoosi on tosi hyvä työkalu, koska se mitä hypnoosi oikeasti on, niin se on ihmisten herättämistä hypnoosista. Kun ihminen vaivutetaan, hypnoosihan menee muuttuneeseen tajunnan tilaan, niin kuin neurologisesti mitattuna hermoston aivojen taajuus siis laskee. Mutta sitä kautta me päästään toiseen todellisuuteen, missä aivojen taajuus tosiasiassa nousee. Mennään semmoiseen gammatilaan. Ja gammatilassa me voidaan kokea elämä toisesta perspektiivistä ja löytää vaikka semmoisia totuuksia, että ei tässä ole kiire. Mä voin antaa rakkautta ja näyttäisi siltä, että nyt parisuuden mielessä se on onnistunut, että on saanut vastarakkautta, mutta en velvoita toista rakastamaan mua. Rönsy taas. Rönsyjen mestari. Pysytään kartalla. Hyvien rönsyjen mestari. Siis toi on niin tärkeä asia, minkä sä toit tuossa esille, koska mä oon kyllä kans tuolla parisuhde rintamalla niin kuin tutkinut sitä
niin kuin itseäni viime kädessä, ja se mitä enemmän mä oon pystynyt tavallaan niin kuin vapautumaan, niin sitä enemmän mä oon pystynyt itsestäni antamaan, koska mä huomaan, että mä oon ollut puolikas. Et mä oon antanut 25%, silloin mä saan ihan tasan tarkalleen 25% takaisin. Et niin se metsä vastaa, kun sinne huudetaan. Ja näin se toimii, ja sit kun yhtäkkiä niin kuin tämän käsittää, et voi kun ihmiset käsittäis, että jokainen teko, kaikki energia, minkä sä laitat eteenpäin, niin se tulee sulle itsellesi takaisin. Niin koko ajan. Koko ajan. Ja tämä on rakkaudessa, tämä on taloudessa, tämä on kaikessa. Tästähän me puhuttiin, tämä antaminen myös. Että pystytkö sä antamaan itsestäsi, pystytkö sä niinku heittäytymään siihen tilanteeseen ja olemaan paljaana, olemaan läsnä, antamaan sen just sen 100%. Niin. Ja et kyllä siis, ollaan niinku mun mielestä asian ytimessä. Siis niinku todellakin, että kun se riittää, mikä on tosi vaikeaa, oo vaan sä. Älä muuta itseäsi, siis jos et sä halua. Et oo vaan sinä, niin ainoastaan sitä kautta sä annat toisille vapauden valita sut. Mutta jos sä olet esitys, niin se toinen valitsee esityksen. Ja sitten erotaan, kun se esitys jossain vaiheessa alkaa rakoilemaan, kun sä et olekaan ollut oma itsesi, sä et ole kertonut omista tarpeista, haluista, toiveista, vaan sä oot miellyttänyt toista, jotta sä saisit rakkautta. Ja kyllähän sen kaikki tietää, mitä sen käy. Just näin, just näin. Niin sen takia tämä niinku itsensä kanssa työskentely ja tutkiminen, se on tosi niinku tärkeä asia, koska sitä kautta me saadaan muutettua se oma elämä todellakin sellaiseksi, kuin me halutaan. Hei, mä haluan siitä hypnoosista jonkin verran. Ehkä tästä saa semmoisen aasinsillan siihen, koska toi on juuri se, että kun ihmiset ymmärtää sen, että mitään sussa ei tarvi muuttaa. Sä oot täydellinen just tommosena, ja sit sulla on vielä joku oma uniikki lahjakkuus siellä olemassa. Ja sit kun sä rentoudut, niin silloinhan se pääsee vielä se sun lahjakkuuskin niinku pintaan aivan eri tavalla. Mut mullehan opetettiin toi sillä tavalla, että mä rakensin itsestäni ihan täyden roolin, eli mä olin kaikkea sitä, mitä mä en ollut. Ja sitten valitsin vielä näyttelijän ammatin, että mä oikein sain pakata sitä kivireppua selkään, ja sitä mä oon saanut purkaa tässä, että tullut omaksi itsekseen. Niin kuin opiskelemalla näyttelijäksi ja niin kuin vielä kantamalla semmoista sitä nuoren vihasen miehen egoa siinä päällä, niin on tämä niin kuin ihmeellistä tämä elämä, mut näin meitä opetetaan ja tällaisia oppiläksyjä me valitaan. Ja kun samaistun siis tuohon just, että valmentaja-identiteetti, yes, ja kasvua ja paljon asiakkaita, ja sitten totesin vaan, ei kai tämä nyt ollutkaan mun juttu, siis enää. Se oli kyllä 3 vuotta, mutta sitten totesin, että ei kun tämähän pitää muuttua, että tämähän ei olekaan enää mua, että nyt mä oon täällä vaan toisten takia, enkä itteni takia. Ja se on niin kuin mystistä, että sitten kun vaan tajuaa, että ei pysty johonkin, vaikka haluaisi, niin tietää vaan, että no niin, sitten on tulossa jotain uutta. Ja sitä se ehkä onkin se irtipäästämisen taito parhaimmillaan, että oppisi päästään irti asioista tosi nopeasti, jotta saisi tilaa sille uudelle taas, mikä syntyy vasta sitten, kun on tilaa. Ja tämäkin on monelle se paradoksi, että haluttaisiin tietää etukäteen, että nyt kun mä luovun tästä, niin saahan mä tänne, kun se ei mene niin. Meillähän pitäisi luopua niistä asioista, mitkä meitä vetää alaspäin. Vaikkapa niin kuin esimerkiksi, no otetaan tähän, liittyy vähän hypnoosiin, että kun sanoilla on voimaa. Ja jos mä sanon jollekin toiselle ihmiselle vaikka pahasti, niin mä en voi sanoa sitä sanaa niin kuin hypnoosimielessä ilman, että mä tunnen itse sen itsessäni ja menen matalan värähteeseen. Eli jos joku loukkaa sua, niin jos sä otat sen vastaan, sä menet niin kuin matalaan värähteeseen, sun tunnetila huononee. Jos mä vastaan siihen samalla tasolla, eli laskeudun vaikka, helposti sanotaan, että vanhempi laskeutuu lapsen tasolle. Et jos mä laskeudun lapsen tasolle, koska se, kuka siellä mua vaikka jossain tilanteessa niin kun sanoisi jotain pahasti, niin mun pitäisi nähdä se, että se on 7-vuotiaan egorakenne, mikä siellä nyt pelkää. Se ei osaa ajatella vielä, koska meidän egorakenteen kasvu päättyy about 7-vuoteen. Se pohja on siellä. Ja sitten kun mä näen, että joku reagoi sieltä, niin sitten jos mä menen itse 7-vuotiaaksi, värähde laskee, ja mä laitan sitä energiaa takaisin sinne, ja huppista heijaa, sitä tulee mulle lisää. Joten taas se irtipäästö. Antaa olla.
että jokainen ihminen saa olla kaikista asioista ihan mitä tahansa mieltä. Se ei ole uhka mulle. Hyvä esimerkki korona. Nyt jälkikäteen on selvinnyt, minkä osa ehkä tietää, että sitä sun tätä sun tuota sanottiin, että pitää tehdä niin ja näin ja noin. Ja ei se ollutkaan totta. Miksi me sitten tehdään tämmöisiä valintoja ja päätöksiä? Me ei välttämättä osata kuunnella sitä, mitä täällä sisällä tapahtuu. Ja sitä se on se uskomusten purkaminen, sen hypnoosin purkaminen, että esimerkiksi kun kyllä muakin niin kuin kiinnosti ottaa kantaa vaikka koronarajoituksia ja kaikki näihin asioihin, mutta sitten mä tajusin, että nyt mä vaan lisään sitä huutamalla, että jos mä en keksi mitään, mikä olisi nostavaa ja kohottavaa, niin mä oon hiljaa. Sitten jos mä pystyn ilmaisemaan asiat siten, että mä en lähde mukaan siihen samaan energiaan, samaan hässäkkään, ja sitten voi sanoa vaikka, että hei, kaikki on hyvin. Jos mä en mitään muuta keksi, niin kaikki on hyvin, kaikki on just niin kuin pitää. Että jos joku vaikka sanoo sulle jotain pöljää, niin sit sanoo, se on just niin kuin pitää. Mutta sun ei tarvitse ottaa vastaan, koska sä tiedät sen, että ei kukaan ulkopuolinen ole ikinä sua satuttanut tai mua satuttanut, vaan mä itse valitsen ottaa ne sanat sisääni ja itse luon sen reaktion. Ja sitten kun sä tajuat, että sun ei tarvitse enää luoda sitä reaktiota, niin sitten se on aika vapaat. Silloin sä voit kulkea tuolla maailmassa täysin vapaana. Sillä ei ole mitään väliä, mitä joku sanoo, mitä joku tekee, kun sä tiedät, että mä oon vastuussa myös mun tunteista ja reaktioista. Ja siihenkin, mä vähän tuon aasisiltaan hypnoosiin. Et kun ymmärtää, että kaikki sanat on hypnoottisia, puhe on hypnoottista, niin siinä vääjäämättä tulee aika tarkaksi, että mitä sä sanot. Koska mä tiedän sen nyt neurologisestikin vuosien aikana oppinut, että jos mä sanon jollekin jotain paskaa, niin mä olen itse se paska. Haluanko mä tehdä niin? Viime aikoina varsinkin, että en mistään hinnasta, koska mä tunnistan sen dropin, mikä tulee omaan tunnetilaan, jos mä lähden jonkun toisen tarinaan. Tai jos mä lähden puolustautumaan, saati sitten hyökkäämään. Miksi mä käyttäisin aikais puolustautumiseen? Ketä vastaa? Miksi mä puolustan? What? Miksi meidän pitäisi puolustaa itseämme? Siis niin kuin filosofisesti ajatellen. Totta kai jos joku lyö, niin siirry pois tilanteesta. Hae apua, mene muualle, jos pääset. Mutta sitten jos sä et pääse pois ja joku lyö, sä voit sitten tehdä mitään muuta kuin antautua. Ja sitten kipu häviää tälleen vertauskuvallisesti. Mutta että kun kaikki on energiaa, niin on tosi tärkeää miettiä, että minkälaista energiaa sä otat vastaan. Mitä sä katsot telkkarista, Netflixistä, netistä, kenen kanssa sä liikut. Jos me koko ajan tunnustellaan vaan, että tämä keskustelu, tämä kohtaaminen, viekö se mua kohti jotain hyvää? Vai onko sen kohtaamisen jälkeen olo silleen, että mä en jaksa mitään enää, että mä menen nukkumaan hirveätä. Joskus vaikkapa hoitojen jälkeen olo, että mä en jaksa mitään, mutta se olo on aivan niin rento olo. Se on eri väsymystä. Mutta siis tämän mulle hypnoosi avasi. Siis tämän sanojen maailman. Että musta on tullut semmoinen niin kuin sanaseppo ja sanojen tutkija. Mä tutkin sanojen etymologiaa ja merkitystä. Ja se on niin kuin aivan oma maailmansa. Ihmisten pitäisi muistaa, sanat on loitsuja, että oot tarkkana, mitä loitsit sun elämään, tai loihdit. Tässä tuli kaksi ihan hirveän tärkeää asiaa mun mielestä, siis se energia ja värähde, mikä on kaikkialla, ja toi sanojen voima. Ja mä oon tullut noista kans tosi tietoisiksi. Esimerkiksi toi Twitter on semmoinen palvelu, että mä yhä edelleen olen siellä, mutta mä aistin sen Twitterin energian, ja kun mä vaikka julkaisen sille vähän ilkikurisesti ja sarkastisesti jotain, niin mä huomaan sen niin kuin omassa värähteessä, niin mä tunnen sen omassa energiassa ja mä tajuan, että ei vitsi, tää on ohi, tää on ohi, tälle ei ole enää tilausta. Ja tiedätkö sä, mulle Sami toi, niin kuin toi korona-aika, niin sehän oli mulla semmoinen henkinen kasvu itselläni, eli mä tulin näkyväksi epämiellyttävienkin näkemysten kanssa. Koska mulla oli se sama, että hei ihmiset, nyt ihan turhaa hätiköidään, että niin kuin rauha. Ja sitten se, mikä mulle oli iso oppi siinä, ja mikä oli tosi jännä juttu, että mitä tavallaan synkemmäksi se maailma meni, niin sitä tärkeämpi mulle oli, koska mä käytin tosi paljon huumoria itse sinä aikana, että jos mä saan ihmisen nauramaan, mä saan sen hymähtään, niin mä muutan sitä pelon värähdettä toiseksi.
Ja silloin mä pystyn niin kuin energeettisesti vaikuttamaan tähän maailmaan, että mä pikkasen pystyn kyllä nostamaan sitä. Kun se ihminen vaikka nauraa jollekin mun tyhmälle jutulle, niin se oli se anti tosi tärkeä mun mielestä, niin kuin se energeettinen puoli siinä. Ja nyt me eletään jossain niin kuin uudessa maailmassa ja uusien asioiden kanssa, mutta kyllähän nämä, niin kuin nämä samat teemat, niin kyllähän tämä maailma jatkaa sellaista kummallista vaellusta, niin sitten kun ihmiset vielä resonoi keskenään, niin sitten on ne omat uskomusjärjestelmät ja sitten on ne kollektiiviset uskomusjärjestelmät ja ne kaikki niin kuin sekoittuu keskenään. Ja toi sanojen voima, mä siitä just tein tuossa niin kuin videon, koska mä oon itse huomannut, että sä vaikka lopetat jonkun sanan käytön, vaikka tuossakin oli korona-aika, että meillä oli kielletyt sanat, joista totuuskomissio ei tykännyt, niin yhtäkkiä huomaa, että ne poistuu omasta arkikielestä. Että sä et käytä vaikka sitä rokotesanaa, jos siitä tulee sanktioita, niin se katoo ihan niin kuin arkipuheesta myös. Niin silloin mä tajusin, että hei, mähän voin muuttaa mitä tahansa sanoja. Että mitä sanoja mä käytän kuvaamaan asioita, koska ne sanat on luomisen väline. Ja sitten mä puhuin tästä omalla videollani ja se oli jännä se niin kun ihmisten palaute, kun osa koki, että se on jopa vaarallista, että niin kun, tää nyt on semmoista, niin kun, tää voi johtaa psykoosiin, tällainen itsensä sukkestoiminen tai sukkestoiminen on niin kun harhasta toimintaa, tai sitten, että niin kun, sanat on täysin merkityksettömiä, tai että pitäähän sitä saada valittaa. Ja kyllä mä senkin ymmärrän, että jos sulla on paha olla, niin että sä saat purkaa jollekin ihmiselle, sä saat terapioida jossain sitä omaa oloa pois, mutta kun tavallaan ymmärtää sen sanojen, sen taianomaisen merkityksen, niin sit rupeaa miettimään tollastakin, että me vaikka ruvettaisiin jotain niin kuin omia ongelmiamme niin kuin korostamaan tässä, niin mun mielestä heitetään niin kuin sitä energiaa. Täysin harhaista toimintaa on se, että jotain historiallisia dokumentteja, kirjoja, vanhoja TV-sarjoja, niitä vittu sensuroidaan, kun siellä on joku sana, mikä nykypäivänä on eri sana. Niin tämä on niin kuin ihan niin kuin suoraan sattuna niin kuin ultimaattista paskaa, jos saa suoraan sanoa. Kun se on historiaa, ei nykypäivää. Historian pitäisi näyttää meille ihmisille se meidän niin kuin ihmiskunnan niin kuin edistymismatka. Ja nythän me niin kuin näytetään toistavan sitä samaa historiaa, mikä oli ennen toista maailmasta. Tulee kiellettyjä kirjoja, kiellettyjä sanoja, kiellettyjä asioita. Niin eihän toi ole millään muotoa totta. Että eihän sana ketään laita psykoosiin. Mun mielestä huolestuttavampaa on niin kuin se, että uskoo niin kuin jotenkin siihen, että purkamalla omia niin kuin rajoituksia ja negatiivisia tunteita, että siinä olisi jotain pahaa. Se voi tuntua kivulialta, mutta meillä on mielessä niin hyvät suojausmekanismit, että aivan täysin ilman mitään ongelmia sä voit miettiä asioita ja ajatella itse ja niin kuin tehdä meditaatioita ja kokea, että mikä susta tuntuu hyvälle. Et mä oon ollut itse aina semmoinen niin kuin syvään päähän hyppäin, että kun mä lähden jotain asiaa tutkimaan, niin mä menen ihan päätyyn saakka ja mielellään yli. Se on mun oma persoona, se on mun niin kuin halu elää tätä elämää ääripäiden kautta. Nyt mä oon vähän löytänyt sitä keskilinjaa pikkasen, mutta jotenkin se, että mitkään asiat, mitkä on historiassa, niin ne ei ole vaarallisia, mutta vaarallisiksi ne muuttuu sen silloin, jos jotain ei saada historiasta katsoa tai oppia. Sitten on joku tosi, tosi pahasti niin kuin pielessä. On. Jos asiasta ei voi keskustella, jos ei voida keskustella koronasta, jos ei voida keskustella rahasta, Jumalasta, Jeesuksesta, rakkaudesta, onnellisuudesta, yhteiskunnallisista asioista, nälänhädästä, köyhyydestä, niin miksi? Jos me ei voida keskustella sodasta, jos me ei voida keskustella Venäjästä, Ukrainasta, Jenkeistä, Euroopasta, että tämä nykypäivä vaatii mun mielestä ihmisiltä, ja mä suosittelenkin, että ihmiset oikeasti löytää sen selkärankansa ja sanoo, mitä ajattelee, kun se on oikeasti vapaus. Meillä on sanan vapaus. Me saadaan puhua meidän tuntemuksista. Ei toisten tarvitse niitä ottaa vastaan, mutta ei sunkaan tarvitse ottaa sitä vastaan, että joku haluaa hiljentää sut. Päinvastoin, silloin pitäisi puhua enemmän. Just näin.
Joo, joo. Mä otan tuosta lentävän lauseen. Pikku röys. Ei, mutta just näin. Näinhän se menee. Näin se menee ja me eletään erikoista aikaa ton suhteen, koska kaikesta pitäisi voida puhua, mutta meillä on myös syntynyt sellainen niin kuin yhden mielipiteen maailma, ja sillehän on ihan keljuilua tämän podcastin nimi, Väärin ajattelija. Eihän kukaan voi ajatella siis väärin. Me ajatellaan nyt Antti tosi väärin monen mielestä. Niin se varmaan. Se on hullua ja pöljää, ja niin mä tykkäänkin, että se on, koska jos tätä joku katsoo ja loukkaantuu, niin ei se ole mun ongelma. Mä en loukkaa tässä ketään, mun intentio on vaan hyvä. Jos joku vaikka loukkaantuu sun podcastista tai siitä, mitä sä teet, tai sanoo, että tota ei saa sanoa, niin ei se ole sun ongelma. Sä saat sanoa ihan mitä tahansa. Mä kannan vastuun mun sanoista. Mä oletan, että toiset tekee samoin. Niin silloin se on ihan fine. Että yksi asia, minkä mä huomaan, niin on se, että mä ymmärrän sen, että nöyryys on hyveä ja hiljaisuus on kuluttaa. Mutta ne on niitä, mitä meillä on opetettu koulussa. Voisi niin kuin tälleen leikkisesti vetää johtopäätöksen, että mistä me saadaan hyviä työntekijöitä kouluista, kun lapset on samassa formaatissa kuin työpaikat. Mun mielestä aika hieno, kun sä oot koulussa 8-4, 15 vuotta tai 12 vuotta, sit sä menet töihin 8-4, niin se on valmis malli. Ja arvosanat kertoo työnantajalle, ketkä uskovat eniten sitä, mitä käsketään lukea. Ei arvosanat kerro ihmisen osaamisesta mitään, ne kertoo vaan siitä, että sä oot opiskellut ulkoa tietyt asiat, tälleen jos vähän kärjistetään. Ja sit joku ihminen voi olla kympin oppilas matikassa, mutta se oikeasti haluaisi olla taidemaalari. Mutta koska hän saa hyvät arvosanat, niin hän ei pääse toteuttamaan sitä taiteellista puolta, kun hänelle sanotaan, että hei, sun pitää mennä lukemaan lääkiksi, kun sä oot hyvä matematiikassa. Anteeksi, mutta matematiikka on tärkeää, kyllä. Mutta jos ihminen haluaa olla taidemaalari, vaikka se olisi mitä tahansa älykäs, niin sen pitäisi saada olla taidemaalari. Mutta kun se vinooma lähtee, se hypnoosi lähtee niin varassa vaiheessa, että me ei oikein huomata sitä, että me ajaudutaan just tiettyyn paikkaan, vaikka sananvapauden suhteen. Että tämmöinen konformismi ja niin kuin samaa mieltä oleminen, niin se vie ihmiskunnan vääjäämättömän tuhoon. Siis ei ole muuta vaihtoehtoa. Sen takia mä sanon, että kaikki pitäisi puhua avoimesti, rohkeasti, kaikissa ihmissuhteissa. Koska sä voit puhua täysin vapaasti, kun sun intentio ei ole satuttaa toista. Että jos sä näet, että tuossa toinen ihminen on yhtä kuin sinä, niin sille toiselle ihmiselle pitäisi haluta hyvää. Että eihän me itseäkään haluta satuttaa, vaikka me satutetaan, mutta sekin on vaan niin sanottua opittua ajattelua. Ei se vauva siellä rattaissa halua satuttaa itseään, se ihmettelee elämää ja tutkii, että mikä täällä on mahdollista. Ja se, että me otetaan koko ajan vastaan ohjeita ihmisiltä, ketkä ei tiedä sun parasta, niin silloinhan me ei päästä löytämään edes niitä asioita, mitä me halutaan tehdä. Kun meidät tungetaan heti päiväkodin ja eskarin jälkeen täyteen, että tätä pitää opiskella. Kenen mielestä, ketä se palvelee, miksi kaikkien pitää osata matematiikkaa, tietysti jonkun verran, miksi ne Euroopan pääkaupungit pitää osata. Kysykää miksi. Miksi tämä tieto pitäisi olla mulle merkityksellistä, jos se ei mulle resonoi. Yleissivistys ja kaikki on eri asia, mutta meillä on nykypäivänä ainakin vielä Google tai mitä nyt onkaan hakukoneita, niin sieltä löytyy kyllä tietoa. Mutta mä sanoisin näin, että tämä tietosuuntautuneisuus, tietoorientoituneisuus on tappanut ihmisistä luovuutta todella merkittävissä määrin. Ja me ei edes huomata, että me eletään jonkun toisen elämää tai ei yhteiskunnan meille asettamaa roolia. Mikä millään muoto totta. Niin, siis ja se on oikeastaan toi, mitä sä sanoit tuossa, että koulujärjestelmähän on niin kuin, siellä koulutetaan työntekijöitä. Joo, mehän opitetaan ei siellä kouluteta itsenäisesti ajattelevia ihmisiä, vaan siellä koulutetaan, että opettaja sanoo, että tämä on totta. Usko tämä. Miksi tämä pitäisi uskoa? Miksi se on mulle tärkeä tieto? Jos mä oon taidemaalari ja vaikka mä oon kympi oppilas, niin mä voin mennä elämässä paljon helpommalla, jos mä keskityn taidemaalaamiseen, enkä siihen, miten joku sanoo, mitä sun pitäisi olla. Musta on aika falskia sanoa sulle, Antti, että kyllä Antti, sun pitää nyt kyllä palata takaisin. Jos olisit vaikka Mäkkärissä töissä junnuna, niin Mäkkäri, sinne vaan. Ja mä oon ollut Mäkkärissä töissä, tykkäsin. Mahtava oppikoulu, mutta en mä sinne enää halua mennä. Niin. Ei se ole mitään pahaa siinä paikassa. Niin se on se muutos on osa ihmisen elämää. Ja meidän pitäisi olla aika herkkiä myös sen muutoksen suhteen. Ja sitten mä jotenkin mietin tuohon konformismiin liittyen, että kun siihen on tuotu semmoinen kummallinen niin kuin
häpeän leima, ja tämä on mun mielestä semmoinen ajan henki, että se, että kaikkien täytyy olla samaa mieltä, ja jos et sä ole samaa mieltä kuin kaikki muut, niin siihen liittyy semmoinen, siihen liittyy stigma, joka niin kuin ainoastaan ottamalla sen stigman siitä voi niin kuin mun mielestä niin kuin vapautua, että joku nyt voi pahoittaa joo, mielensä siis siitä, mitä mä sanon. Kyllä. Ja se vaan... siis, kun nythän me ollaan tässä kahdestaan. Tämä on meidän kahden välinen keskustelu. Jos joku valitsee katsoa tämän keskustelun, se on hänen valinta, ei minun. Hän on vastuussa siitä, mitä hän katsoo, mitä hän kuuntelee, miten hän ottaa nämä sanat. Mä en voi tietää hänen historiaa, koska joka tapauksessa kaikki, ketkä tämän katsoo, kuulee tämän eri tavalla. Osa triggeröityy, osa vapautuu, osa triggeröitymisen jälkeen helpottuu, kun me vaan jutellaan sunkaan kahdestaan. Tämä riittää. Me ei olla tässä itse toisia varten, me ollaan tässä vaan toisiamme varten. Me keskustellaan asioista, mitkä meitä kiinnostaa, ja niinhän sen pitäisi ollakin. Sitten tuolla on oletettavasti ihmisiä, keitä tämä keskustelu kiinnostaa, ja heidän tämä pitää katsoa. Kenenkään muun ei. Sen takia aivan turha niin kuin vakuutella, miksi tämä jakso olisi hyvä tai miksi tämä pitäisi katsoa. Koska ne, ketkä haluaa katsoa, niin ne katsoo jo. Ja sitten ne kertoo lisää eteenpäin, katso se jakso. Ja se vaatii vain kärsivällisyyttä. Eli siis ei tarvitse vakuutella ketään. Sano vaan sen, mitä on mielessä. Ja sitten siitä seuraa yleensä jotain taiomaista. Niin kuin vaikka tämä kohtaaminen, mikä tässä on. Niin on. Se on just näin, ja se mulla on ollut tämä podcastin idea, niin kuin sulle sanoinkin, kun laitettiin viestiä, että ainoa ajatus mulla on ollut se, että tämä on niin kuin täysin vilpitön kahden ihmisen hetki, joka me jaetaan tässä keskenään, ja sitten tosiaan, jos joku tykkää, niin silloin katsoo, että niin kuin ei se ole mun asia. Mitä te tirkistelette siellä? Ja se on hyvä, niinhän se pitää ollakin. Mehän ollaan täällä oppimassa toinen toisiltaan. Joten se on hyvä, jos joku pitää toi minkkisen tietoa ihan paskaa. Hyvä, sit sä opit sen. Joku sanoo, että toi ihan kultaa. Sit sä opit sen. Antti ihan kultaa. Tai Antti ei yhtään kultaa. Ei ole onneksi meidän ongelma. Ajattele, miten helppoa. On. Ja niin kuin antaa vastuun itsestään. On. Ja niin kuin sä puhut, Sami, niin mielettömän tärkeistä asioista, kun mä mietin sitä, kun jotenkin, kun puhuttiin tuosta mielestä ja hypnoosista, niin se, että ihmisethän laittaa itseään semmoisiin pieniin blokkeihin. Niin kuin esimerkiksi toi, niin kuin, että hypnoosin maailma, niin sehän monesti on semmoinen niin kuin psykologinen maailma, ja tässä niin kuin ollaan jotenkin aivojen rakenteen kanssa tekemisissä ja muistojen kanssa tekemisissä, ja sitten niin kuin siitä poistetaan se henkinen puoli ihan kokonaan. Ja sehän on niin kuin semmoinen, kun meillä on kokonaisuus. Ja siitä mun piti kysyäkin sulle, että niin kuin, meneekö siellä sun mielestä niin kuin joku meissä semmoinen rakenteellinen raja, jossa tavallaan aivot loppuu ja jossa niin kuin henki alkaa, kun säkin oot tehnyt esimerkiksi niin kuin näitä regressiohypnooseja, jossa sitten sitähän mennään niin kuin sinne sielutasolle tavallaan, että se sun tää persoona ei ole enää niin tiedostettava tai tää rakenne, ketä me uskotaan olevamme. Niin. Musta tuntuu, että monet ei uskalla ylittää tuota rajaa, että siihen täytyy niin kuin... Monta asiaa tuli mieleen tuon. No sanotaan näin, että on olemassa vain tietoisuus. Niin kuin tälleen yksinkertaisimmillaan. Ja tietoisuus on energiaa ja värähdettä. Ja sitten on ihminen, mikä on vähän niin kuin tietoisuuden kautta puristunut tällaiseen muotoon. Ja tähän ihmismuotoon kuuluu tämä mieli, mikä on työkalu. NLP on niin kuin mielen yksi näkökulma, mielen toimintaa ja työkalua. Ja kun me ymmärretään pikkuhiljaa enemmän sitä, miten mieli toimii, niin me voidaan alkaa luottamaan siihen, että mä en olekaan mun mieleni. Ja moni kun lähtee tekemään sitä tutkimusmatkaa, vaikkapa se, että miten mä suggestoin itseäni, eli mitä mä sanon itselleni. Et kun ihmiset ajattelee, että hypnoosissa vain tehdään suggestioita, mutta kun me tehdään niitä koko ajan ajatuksissamme. Sen takia on tosi tärkeää tulla tiedostaa se, että mä tiedostan, ja sitten tiedostaa se, että mä voin tiedostaa sen, että mä tiedostan mun ajatukset. Ja
sitten kun mä tiedostan, että mä olenkin tiedostava ihminen, kuka tiedostaa ajatukset ja elämän, niin siihen tulee tilaa. Ja sitten mä alkan tiedostaa, että toiminko mä tämän ajatuksen puolelta vai en. Eli ajatukset siis esiintyy meille mielen sisällä, ja me luullaan, että, että se elämä on vain ne ajatukset. Ja tämä ulkopuolinen on totta. Mutta sitten toisesta perspektiivistä, niin me ollaan yksi perspektiivi, yksi ikkuna tietoisuudelle katsoa itseään. Kaikista mahdollisista muodoista. Siis kaikista mahdollisista ihmismuodoista, olomuodoista, elämänmuodoista, niin kuin äärettömien vaihtoehtojen keskellä. Tämä on vähän pitkä röysi, mutta kyllä tämä johonkin varmaan johtaa. Ja mennä vaan. Ja se meidän niin kuin mieli mahdollistaa meille tämän elämän kokemisen. Eli ilman, että meillä on tämä keho ja tunteet ja ajattelu, ja, niin me ei voida kokea mitään täällä elämässä. Ei hyvää eikä huonoa. Me oltaisiin niin kuin tyhjiä. Ja tätä kokemusta varten se viisas tietoisuus, mistä me kaikki ollaan kotoisin, on nyt tähän hetkeen koodannut meille niin sanotusti tämänlaisen kehon. Ja se projisio tästä hetkestä syntyy tietoisuuden tasolla, ja se tietoisuus heijastaa mun eteen tämän hetken. Mun mieli luulee poimivansa sen, mikä on lopulta sen mielen oma luomus, aistien kautta. Mutta tosiasiassa mä näen tallenteen, jos mä katson sitä mielen perspektiivistä. Mä katson koko ajan menneisyyteen, koska mä en voi havaita nykyhetkeä ainakaan hirveän helposti. Koska kun mä saan ajatuksen, mikä liittyy tähän nykyhetkeen, se on lähes aina tulkinta nykyhetkestä. Koska tosiasiassa tässä hetkessä ei tapahdu oikeastaan mitään. Me toki jutellaan, mutta muuten täällä ei tapahdu mitään. Meidän ongelmia ei ole tässä hetkessä läsnä, meidän muita ihmisiä tässä hetkessä läsnä, niin nyt meidän perspektiivistä meidän ulkopuolella ei ole mitään. Tuolla ei mitään. Mun takana ei ole mitään. Toki mä näen sen tuosta kameralta, mutta tuolla oven takana ei ole mitään. Ja siis mä yritän tällä hakea sitä, että me koko ajan nähdään vain ainoastaan se, missä meillä on huomio. Ja ne pelokkaat kohdat tulee yleensä siinä, kun me aletaan tajuamaan sen, että Herra Jumala, että mähän voin mun huomiota suuntaamalla nähdä tämän maailman toisin. Ja kun me muutetaan se meidän katsontakanta vaikka mielen työkalujen avulla tästä maailmasta, niin sitten se maailma muuttuu oikeasti. Ja se on monille ihmisille niin kuin rankkaa, jos se tapahtuu liian nopeasti. Ja jos joku ihminen kokee henkisen heräämisen, niin se hänen maailma muuttuu oikeasti toiseksi. Jos se tapahtuu näin, niin mieti, mikä psykologinen niin kuin kuorma se on, jos yhtäkkiä tajuaa, että mä oonkin tällainen ihminen, kuka on tehnyt vaikka 40 vuotta asioita, mistä et tykännyt. Niin sehän on iso psykologinen kuorma. Niin siis pitkä rönsy, mutta kun tähän ei voi vastata ilman, että me ymmärretään, että me ollaan niin iso kokonaisuus ja tämä mieli ja tämä keho on yksi pieni siivu, yksi pieni perspektiivi siitä kaikesta, mitä on. Jos mennään uskonnollisiin teksteihin, ajatellaan, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi, niin jos me otetaan se asia, mitä ei välttämättä aina saa sanoa ääneen tai sitten se ehkä ymmärretään jotenkin väärin, niin jos me ollaan Jumalan kuva, niin mehän ollaan se Jumala. Siis niin kuin yksiselitteistä. Mutta sitten se ajatus siitä, että tuolla on joku partahahmo, kuka meitä arvottaa ja päättää, kuka menee helvettiin, kuka menee taivaaseen, niin se on täysin falskia. Koska tämän elämän loppuessa, tässä muodossa, ne kaikki meidän tunteet ja kokemukset ja muistot ja ajatukset, ne on meissä, ne menee meidän niin kuin sielukehoon. Ja yksiselitteisesti me mennään juuri sellaiseen paikkaan, mikä me kuvitellaan ansaitsevamme. Me itse aina tuomitaan itsemme. Koska tämän elämän jälkeen meillä on niin iso perspektiivi, että mä voin katsoa tätä mun ihmisen elämää sellaisesta perspektiivistä, että se ei enää niin kuin tunnu. Ja mä voin katsoa, että sainko mä tässä elämässä kaikki oppiläksyt. Tuon mä voisin tehdä paremmin,
koska mä oon oppimassa, mitä tää on tää elämä tässä muodossa, mitä tää on tää tietoisuus, ja mä voin sitten vapaaehtoisesti valita, että mä tuun tänne takaisin. Ja jotkut meistä on tähän elämään saapuessaan pyytänyt enemmän harjoituksia, joku on ollut ahneessa, että ei, mä haluan pelata tämän kerralla läpi. Voi olla, että sitten tulee aika paljon kaikkea hässäkkää, ja sitten toteaa, että okei, mä otan vähän iisimmin ensi kerralla, että kokeillaanpa tätä. Mutta siis, kun se meidän mieli ei ole pelkästään meissä, vaan meillä on mielen eri osia, on alitajunta, mikä on ennemminkin yksi osa korkeampaa tietoisuuden tasoa. Ja kun me rentoudutaan ja meditoidaan, me voidaan alkaa olemaan yhteydessä siihen meidän korkeampaan tietoisuuden tasoon, mikä on erillinen asia meidän mielipiteistä, mielen asioista ja ajatuksista. Se on ikään kuin sitä mystistä tietoa, mikä meihin valuu, jos me ei olla mielessä kiinni. Ja sitä kautta me voidaan niin kuin pikkuhiljaa, ja yleensä kannattaa ottaa se armollisesti, lähteä ymmärtämään se, että me ollaan tosi iso kokonaisuus. Mun olemassaolo vaikuttaa koko ajan kaikkeen kaikkialla, mutta se on niin iso paradoksi, että mä en oikein meinaa haluta uskoa sitä. Et esimerkiksi, jos mä ajattelen jotain ihmistä, vaikka mun äitiä, niin mä tiedän, että hän tuntee sen. Ja hyvin usein hän soittaakin. Tai sitten mä poimin sen hänen ajatuksen, mietin äitiä ja sitten hän soittaa. Tätä tapahtuu koko ajan kaikille. Mutta sitä voisi tapahtua laajemmassakin mittakaavassa. En mä tiedä, vastasinko mä edes kysymykseen, tämä lähti ihan laukalle, mutta ehkä se kuitenkin niin kuin se pointti, että me ollaan niin kuin iso psykofyysis-sosiaalinen kokonaisuus, mikä näyttää erilliseltä, mutta on tosiasiassa koko ajan tämän kaiken taustalla, yhtenä isona luojavoimana, ja ei kukaan tule sua tuomitseen koskaan missään. Sellaista paikkaa ei ole. Just näin. Ei se vaan mene niin. Koska meissä on se pyhä viisaus, mikä on tämän ihmiskuoren alla, uskomusten alla, se on siellä. Mä oon tämän elämän aikana oppinut tämän tyyppisen elämän. Ei kukaan synny pahaksi. Se vaan oppii sellaisen elämän tavan. Se sielu on edelleen hyvä. Se on vaan tarvinnut järkyttävän kokemuksen, jotta se voi ymmärtää, että mikä toimii ja mikä ei. Kun me mennään riittävän rentoon tilaan, niin mä oon huomannut sen, että kaikilla ihmisillä on pääsy kaikkeen tietoon. Se vaatii luottamusta, irtipäästämistä, uskomista. Ja ennen kaikkea noista yhteiskunnallisista uskomuksista ja dogmista vapautumista. Koska me saadaan ajatella itsenäisesti, meillä on velvollisuus perustella sitä kellekään, ja sitä kautta me voidaan nähdä asiat vähän laajemmassa perspektiivissä. Mä uskon, että se on justiinsa toi, että kun me pystytään päästään niistä meidän niin kuin kiinni pitävistä rakenteista irti, niin silloin meillä niin kuin aukeaa pääsy sinne meidän niin kuin syvempään tietoisuuteen ja sinne sielun muistiin ja ylipäätään sinne meidän niin kuin rakenteeseen, minkä päälle tämä Sami tai Antti on tässä niin kuin nyt tällä kertaa tullut. Ja mä tavoitin ihan täysin. Ehkä se on jotenkin tärkeä sanoa vielä, että vielä korostaa, että en mä esimerkiksi ole sitä mieltä, että työssäkäyminen on pahasta tai että saat joltain palkkaa. En mä ole sitä mieltä, että nyt kapitalismi on pahasta tai en mä ole sitä mieltä, että niin kun, en mä niin kun näe maailmassa, että tämä on niin kun nyt paha paikka, vaan mä ehkä enemmänkin näen sen, että olisiko hyvä jossain vaiheessa kysyä niin kun laajemmassa mittakaavassa, että miksi tämä on rakentunut tämä järjestelmä tällaiseksi, kun tämä ei näyttäisi palvelevan kovin montaa ihmistä, ainakaan niin kuin hyvinvoinnin suhteen. Että onko joku kysynyt, että miksi me syödään jotain sellaista, mikä tekee meille huonoa? Miksi ravintosuositukset keskimäärin lihottaa ihmisiä? Niin kuin, mikä juttu? Että jokainen näkee tuloksen itsessään siitä, mitä syö. Jos syö ravintosuosituksen mukaan ja se ei toimi keholle, älä kuuntele niitä suosituksia. Jotenkin sille, että ei siinä ole mitään pahaa. Me saadaan itse valita. Ihan kaikki. Koko ajan. 24/7. Ei ole pakkoja. Just näin. Ja kun mä nimenomaan mietin, niin kuin, että mistä käsin sä toimit. Kun ihmiset on välillä ymmärtänyt, että mäkin sanon ihmisille, että pitäisi lopettaa työnteko ja katkoa kaikki moderni orjuuden kahleet. Ja en mä sitä tarkoita. Mitä haluaa.
vaan mä tarkoitan niin kuin just sitä intentioa, että mistä käsin sä toimit. Käykö sä hakee sen 3 000 siitä niin kuin pelosta ja riittämättömyydestä, että mä saan maksettua taas sen asuntolainan tässä kuussa, vai meekö sä sinne vapaasta tahdosta, oot tietoinen, että sä voisit tehdä jotain muutakin, mutta susta on tosi kiva mennä sinne ja oho, mä sain 3 000 tästä, thanks, mä voin nyt maksaa tätä asuntoa, eihän sillä ole mitään väliä, vaikka sä eläisit tavallaan tässä yhteiskunnassa ihan normaalia elämää, mutta mistä käsin sä toimit? Mikä se on se intentio? Niin kuin, toimitko sä siitä rajoituksista käsin vai toimitko sä ihan niin kuin vapaasta tahdosta käsin? Kyllä. Ja se on se näkökulman muutos, joka avaa just asiat, mutta toi on niin jännä juttu, että kun toi vaikka mitä sanoit ravintosuosituksista. Täällä Oulussa on satanut räntää kuin viimeistä päivää tuossa, täällä on lumi maassa. Mä puhuin tuossa naapureiden kanssa, niin ne stressasi kesärenkaiden vaihdosta. Ja mulla on vähän semmoinen olo, että... Ei saa nauraa, mutta niin, se on niin, hyvä, mutta, että voi miettiä. Mutta se, että saako vapun jälkeiselle viikolle kesärenkaiden vaihtoaikaa, ja mä vaan sit sanoin, että... Ja mä sanoin tosi hellästi tämän, että niin kun mä oon ajatellut ajaa vielä niin kun pidemmän matkan niin kun ensi viikolla ja käydä tuossa pohjoisessa, että jos tulee yöpakkasia... Niin sille, että voi olla ihan kätevä, että mulla on nastarenkaat vielä autossa alla. Mutta tavallaan se, että ei ympäröivällä todellisuudella ole niinku vaikka väliä, kun nyt katsotaan kalenterista, että mikä päivä on menossa. Ja näitä rakenteitahan meillä on ihan älytön määrä, mutta se, että pystytäänkö me kattoon näitä, niin se on. Ja mut niin. Siis mun mielestä se on ehkä se avainasia, että uskallatko me katsoa tätä niinku teatteria niinku stand-upin näkökulmasta. Niinku, jokainen on roolihahmoja ja ne tekee kaikkea ihmettöhöilyä, minä mukaan lukien ihan samalla tavalla, niin yhdellä pienellä ajatusmuutoksella tästä voi tulla tosi mielenkiintoinen paikka. Ja jos yhden nopean tarinan kerron mun vaimosta, se meinaa liittyy tohon aika hyvin, kato, kun hän tuossa viime vuonna alkoi miettimään, että tämä koulumaailma ei oikeene koulusta käsin. Hän on ollut pitkään opettajana ja sitten siihen samaan jäätävät niin kuin, taloudelliset haasteet. Ja sitten Heini niin kuin, kipuilee sitä, että me tarvitaan nyt kuitenkin se 3 000 kuussa sieltä niin kuin, opettamisesta, että kun, kun tyhjän päälle kun tässä pitäisi hypätä. Niin sitten mä sanon, että kyllä, että mieluummin ollaan ihan helvetin köyhiä, kuin että sä tekisit jotain, mitä sä et sydämessä halua. Ja siltikin kaikki on järjestynyt. Eli se ei ole ikinä sen arvosta, että me saadaan mikä tahansa kuukausipalkka ja me jouduttaisiin tekemään 8 tuntia tai enemmän jotain, mikä ei tunnu hyvältä. Se ei ole elämää, se on orjuutta. Ja niin kun, se ei tarkoita sitä, että työn tekeminen olisi huono asia tai töissä käyminen huono asia. Se ei tarkoita yhtään sitä, mutta kyse on siitä, että mitä sä haluat tehdä? Minkä takia? Just toi, mitä sä sanoit. Mikä on se intenti? Mikä on se motivaatio taustalla? Teenkö mä tämän rakkaudesta lajiin? Sitten mä oon huomannut, että Heini tekee nyt asioita rakkaudesta lajiin. Tekee sitä, mitä se haluaa tehdä. Ja se tekee minut onnelliseksi, kun mä näen, että toinen tekee sitä, mitä haluaa. Ei sillä ole mitään väliä lopulta, mikä on karu sanoa. Tuleeko siitä rahaa vai ei? Pääset onnellinen. Sitten joku ajattelee, että nyt me ollaan Antin kanssa vastuuttomia. Ei se ole sitä. Sehän on vastuun kantamista, että kuuntelee itseään. Ja vastuun kantamista siitä, että joo, meillä on velkaa ja ne pitää jollain maksaa. Mutta ne maksetaan sitten jollain muulla työnteolla kuin sillä vanhalla työnteolla. Kysehän on vaan muutoksesta. Mutta kuinka moni ihminen on kiinni just näissä niin kuin asuntolainoissa tai jossain sellaisessa, mitä ei tarvi, niin mun mielestä olisi tosi, kun mä aloin kysymään itseltäni, että mikä on mun ympäristön tai mun tekemisen oikea hinta? Eli kuinka paljon mä kärsin, jos mä tarvin vaikka tietynlaisen auton, siis jos kärsin? Esimerkiksi mä tajusin sen, että koska mä olin valinnut elämäni asioita, niin mä tein tosi paljon töitä. Ja sitten mä tajusin, että tässä jää tämä elämä elämättä, kun pitää tehdä koska X, Y, Z. Niin se on vaan tosi, tosi tärkeä tilanteesta huolimatta,
kuunnella itseään. Kaikki asiat aina järjestyy ja tasoittuu. Ongelmat on väliaikaisia, ne on enimmäkseen illuusioita. Joskus se tapahtuu jopa oikeasti, niin kuin oliko se Mark Twain vai kuka se sanokaan suurin piirtein sinne päin. Et kun ei ole mitään sellaista niin kuin todellista rajoitusta tuolla ulkopuolella, se on vaan meissä sisällä. Tämä ympäristö, tämä on vaan materiaa. Tällä on mitään merkitystä. Sen takia se niin kuin tulevaisuuden varmistelu jollain, että nyt mä kerään rahaa tai sitä tätä tuota. Tässä maailmassa on ollut 2000 vuoden aikana varmaan 400 valuuttaa ja rahajärjestelmää. Niitä ei enää olemassa. Niin vääjäämättä jossain kohti tämä sama käy täällä. Ei sillä ole mitään väliä. Se on illuusio, se, että raha toisi turvaa tai joku toisi turvaa. Se turva on meissä itsessä. Mutta joo, siis se on aina kaikille ihmisille jonkun ison muutoksen tekeminen. Se on haastavaa, mutta se on tosi palkitsevaa. Se vaatii pikkasen kärsivällisyyttä ja vähän enemmän luottamusta. On. Ja juuri se, että kun uskaltaa heittäytyä, siis sehän on monesti sille, että me kaivataan sitä muutosta, ja ainakin mä itsekin olen ymmärtänyt, että kun yhden oven sulkee, niin toinen aukeaa. Joo, kyllä. Mutta sitten, että kuinka monesti me jäädään siihen ovenkahvaan niin kuin roikkumaan ja venaamaan, niin kuin, että onko se auennut se seuraava ovi, ja ei ymmärretä sitä, että hei, päästä irti, niin se aukeaa se seuraava ovi. Ja se on kamalan pelottavaa. Mutta niin kuin, kai mä haluaisin niin kuin katsojille sanoa sitä, että se, mitä minä ja Sami tällä hetkellä puhutaan, niin ei me olla niin kuin tässä mestareita, mutta me yritetään elää sitä ja elää sitä, niin kuin oppia sitä. Se on mun mielestä suomeksi sanottuna, se on vitun pelottavaa hetkittäin olla siinä tyhjän päällä. Siis että kyllä mullakin tulee niitä hetkiä, kun mä mietin, että millä mä ensi kuussa maksan laskut. Mutta käsittämätöntä, kaikki on järjestynyt koko ajan. Mutta semmoinen, että mulla ei ole sitä pitkän tähtäimen suunnitelmaa ollut tässä. Että mulla olisi semmoinen, että mä tietäisin vaikka 3 kuukautta eteenpäin. Ei. Mulle se selviää yleensä niin kuin muutama viikko kerrallaan. Ja mä oon oppinut sietään sitä tässä ja luottamaan, että kyllä tämä jollakin tavalla järjestyy. Ja se on ollut mulle tosi tärkeä myös niin kuin semmoinen oppiläksy, että mä oon oppinut olemaan itselleni tosi rehellinen. Mä nyt haluan niin kuin kertoa vaan tämmöisenkin, ja mä haluan puhua niin kuin sun tilanteesta vielä tuossa tähän loppupuolelle. Mutta mullekin, mä pyydettiin yhteen tapahtumaan tuossa puhumaan, ja mä olin tosi yllättynyt siitä, koska mä oon kohdannut myös paljon semmoista känselöintiä, että ihmisiä pelottaa, vaikka pyytää mua töihin, koska ne ihan hirveänä niin kuin kantaa siitä huolta, että miten vaikka tapahtumaan osallistujat ottaa sen. Mä tiedän ihan tasan tarkalleen, että näyttelijänä mietitään, että miten yleisö suhtautuu minuun. Eihän sen pitäisi vaikuttaa millään tavalla mun ammattitaitoon. Mutta me eletään tällaisessa maailmassa. Ja sitten multa kysyttiin, kun mä tänne tapahtumaan pyydettiin puhumaan, niin siinä vähän niin kuin tapahtuman järjestäjä veti sitten paniikkinappulaa, kun sieltä tuli jonkinlaista noottia, että kun tämä henkilö on tulossa. Niin sitten kysyttiin, että sanoudunko mä irti vihapuheesta, ja mulle lähetettiin niin kuin luettavaksi säännöt, että vihapuhesäännöt, ja mä sitten kuuntelin tavallaan sydämessäni, että mä en ole koskaan, tiedätkö Sami, niin kuin tarkoituksellisesti halunnut ketään loukata täällä maailmassa. Mä oon tosi paljon tehnyt niin kuin yhdenvertaisuuden, tasa-arvon, seksuaalisen syrjimättömyyden, kaiken tämmöisen eteen. Mulla on tiettyjä näkemyksiä täällä elämässä, mutta et kai mulla saa olla niitä, kun en mä tarkoita loukata ketään. Ja sit mä sanoin, että anteeksi, että musta tuntuu ihan kamalan pahalle allekirjoittaa tällaista, mihin mä en koe koskaan syyllistyneeni. Ja jos mä nyt sanoisin, että sanoudun irti vihapuheesta, niin mä sanoisin niin kuin sanoutumani irti vaikka siitä, että mitä niin kuin eurooppalainen kulttuuri on tehnyt niin kuin tyyliin kehitysmaille, että joo, on olemassa olevia asioita, mutta onko mä niin kuin syyllinen siihen? Niin ei, ja sitten tämä myös, että sä opit olemaan rehellinen itsellesi, että suostuitko sä pelaamaan näillä älyttömillä säännöillä tätä maailmaa? Hei, vihapuheesta pakko sanoa vielä pari sanaa. Sano. On tosi hieno heitellä tuommoisia termejä. Voisitko sä, Antti, sitoutua, että sä et puhu vihapuhetta? Voisiko nyt jumalauta joku kertoa mulle vedenpitävästi, että kuka sen on määritellyt, mikä on vihapuhetta, mitä se erityisesti on, miksi se on vihapuhetta, mikä on se peruste siellä taustalla, mikä siitä tekee vihapuhetta,
onko joku sana, mitä ei saa sanoa, miksi sitä ei saa sanoa. Et kun heitellään tämmöisiä niinku, muotitermejä, että ollaan niinku trendikkäitä ja huomioivia, se on ihan täyttä paskaa. Se vietetään yhteiskuntaa koko ajan vaan supumpaan ja supumpaan, ja siihen, että ihmiset ei uskalla sanoa sitäkään vähän, mitä on tähän asti sanonut. Sä tunnistat kyllä tasan varmasti, jos joku loukkaa sua. Se on ihan eri asia, kun me tässä sunkaan keskustellaan avoimesti asioista kahdestaan, mihin muut saa osallistua katsomalla tämän jälkikäteen. Niin jos joku luulee, että täällä on vihapuhetta, niin ei ole. Se on sen oma tulkinta. Ei se ole niin. Ei ole mitään yhtä ihmistä, kuka määrittää, mikä on vihapuhe. Kuka sen määrittää, sen vihapuheen määritelmän? Tai kuka määrittää vaikka erilaiset sukupuoliroolit, identiteetit? Mistä nämä kaikki niin kuin tulee? Ja siis mulla on, kaikki ihmiset saa olla just sitä, mitä haluaa. Se riittää. Antakaa mun olla. Mä identifioidun Sami Minkkiseen, ja Sami Minkkinen identifioituu, että mä haluan sanoa sen, mitä mä ajattelen. Voisiko joku sallia mulle sen identifioinnin? Todennäköisesti voi, koska sehän on nyt tämä hetki, että mä voin identifioitua vaikka kahvin keittimeksi. Ja se on ihan fine. Mä saan olla kahvin keitin. Joku toinenkin saa olla kahvin keitin. Siis me saadaan olla ihan mitä tahansa. Ja se on niin kuin täysin falskia, naurettavaa. Se ei suojele ketään. Että me rajoitetaan sanojen käyttöä keskustelussa. On eri asia, jos mä sanon sulle, että sä oot kyllä yksi semmoinen piip, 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 piip. Mä loukkaan sua. Se on vihapuhetta. Mutta se, että käytetään sanoja ilman, että siinä loukataan, minä nyt loukkaan sinua. Niin ei se tarkoita sitä. Ja mun mielestä se on vaan yksi iso hypnoosin muoto, että me käytetään tommosia hallinnan keinoja ihmisiin, että on asioita, mistä ei voi puhua. Tai on sanoja, mitkä pitää käyttää tietyssä muodossa. Tai muuten sä loukkaat jonkun mielestä toisia ihmisiä, ketkä itse on sitä mieltä, että mitä olisi välttämättä tapahtunut. Eli sen takia tämä niin kuin maailmaan katsominen on äärimmäisen tärkeää. Mitä sääntöjä sun päälle on asetettu, kun sä oot syntynyt? Ootko sä saanut valita ne säännöt? Vastaus on todennäköisesti et. Mitä sopimuksia sun päälle on laitettu, kun sä oot syntynyt? Ootko saanut valita ne? No et. Sielun sopimus. Sä voit irtisanoutua siitä tässä elämässä vaikka saman tien. Karmiset sopimukset. Ootko sä ottanut ne tietoisesti vastaan? Osan? Kyllä, ei. Mutta siitäkin voi luopua. Meidän ei tarvitse kantaa mitään ylimääräistä meidän mukana. Niin kauan kuin meidän intentio on, niin kuin sä oot sanonut, hyvä. Et mun intentio on rakastava, suora. Mä haluan, että ihmiset oppivat ajattelemaan itse. Eikä varsinkaan Sami Minkkisen kautta. Tai kenenkään muunkaan kautta, että älkää nyt Herran Jumala seuratko ketään, siis niin kuin johtajaa. Tai kattokaa kaikista esimerkkiä ja valitkaa sellainen elämäntyyli, mikä sua palvelee. Ihan sama, mitä joku sanoo jostain sanasta tai mitä saa, sitä saa. Ihan täyttä skeidaa, ajahukkaa. Niin, kun se tekee meistä niin kuin ylivarovaisia, että me ei tavallaan, niin kuin, eihän mekään uskaltaisi käydä tätä niin kuin keskustelua, jos me niin kuin pelättäisi, että se vaikka, mitä me puhutaan tuosta tietoisuudesta, että jos tämä nyt loukkaa vaikka jonkun uskonnollista näkemystä, niin tämähän käy ihan mahdottomaksi tämän podcastin nauhoittaminen siinä kohtaa. Kaikki käy mahdottomaksi, jos pitäisi huomioida koko ajan kaikki ihmisten kaikki reaktiot, koska se ei ole meidän vastuulla. Ei se ole. Me vaan jutellaan. Mutta tämä on mun mielestä siistiä. Sanoilla on näin iso voima. Ja toihan tekee ihmisistä vaan säyseämpiä, alistuvaisempia. Että kuinka pitkälle niin sanotusti voidaan ruuvia kiristää vaikka sananvapauden suhteen? Aika pitkälle. Että oltiin Elon Muskista mitä tahansa mieltä. Mun mielestä ihan helvetin hyvä heitto. Että 80% työvoimasta lähti, kun ei tarvinnut enää sensuroida kaikkia tekstejä niin paljon. Ja niinpä. Maailma on edelleen ihan ok, ei tullut kolmatta maailmansotaa. Ja sitten se, että mä ymmärrän, että on ihmisiä, ketkä tekee pahaa, ne puhuu pahoja asioita, ne lietsoo jotain kansanryhmää vastaan. Niin kuin tätä tapahtuu, mutta ei se sillä ratkea, että asioista ei saa puhua, vaan se ratkeaa sillä, että asioista puhutaan niiden oikeilla nimillä. Ja sitä kautta me voidaan niin kuin auttaa kaikkia elämään tasa-arvoisempaa,
oman näköisempää elämää. Se apu sen oman elämän elämiseen ei tule tuolta säännöistä tai laista tai siitä, mikä sana on hyvä ja mikä huono. Se tulee ihan jostain muualta. Tämä menee nyt näköjään kohti jo tunteisiin, mutta tämä on se, kun mä tykkään sanoista, niin mä koen niin kuin kuvotusta, kun joku yrittää rajoittaa sanojen käyttöä. Just näin, ja mulla oli ihan sama, ja mun vaan tosiaan tuossa tilanteessa mun reaktio, niin se meni sillä tavalla, reflektoin itseäni, niin oli aluksi vaan ihan järkyttynyt, ja sen jälkeen mä jopa niin kuin hieman suivaannuin, ja sit mä pystyin vaan antaan olla, ja mä mietin, että mikä on rehellistä mua itseäni kohtaan, ja mua itseäni kohtaan ei ole rehellistä pyytää vaikka anteeksi jostain, mitä mä en ole tehnyt. Tai niin kuin, niin rohkeeta. Että on se, miten mä elän mun elämään nykyään. Ja ihan sama niin kuin se, mitä mä sanoinkin, Sami, kun mä kysyin sulta, että onko jotain teemoja, mistä sä haluat puhua tai et halua puhua. Niin kuin esimerkiksi jotkut ihmiset vaan, kun sä olet tulossa vieraaksi ja olit toivottu joo. vieras, niin osa niin kuin oli känselöimässä. Ja joo. Enkä mä nyt rupea suostumaan tollaiseen niin kuin jumalauta, että mulle sanotaan, että sä et voi sitä ihmistä ottaa, niin ihan varmasti otan siinä kohtaa. Ei, siis jos mä yhden asian elämässä oppinut, niin mä en muista milloin mä tämän niin kuin opetuksen sain, mutta se, että jossain mä tajusin, että mun täytyy aina muodostaa itse mielipide kaikista ihmisistä. Mä en voi uskoa kenenkään sanomaan, paitsi mä vaan ainoastaan juttelen sen ihmisen kanssa ja saan sen energian. Et se on jotenkin niin kuin äärimmäisen tärkeää. Joo, siis niin kuin mekin pidettiin tuossa niin kuin pääsiäisenä retriittiä Levillä, niin siis sitä känselöintiä tapahtuu. Se on ihan fine. Ja kyllä mä niin kuin näen siihen syynkin, että onhan tämä mun niin kuin muutosvauhti sellainen, että eihän siinä pysy perässä kukaan. Et jos mietitään, että mä alan tekemään 2019 valmennuksia, jäätävä nousu, mikä sanotte yllätti mut housutkin tuossa. Kyllä se nyt voi julkisesti sanoa, mutta siis 2019 mä aloitin nollasta ja 3 vuoden aikana mulle tuli 135 000 asiakasta. Oho, se on ihan järjetön määrä. Se on niin iso määrä, että ei mulla ollut mitään mahkuja enää edes ymmärtää, mitä tapahtuu. Se, että kun yhtäkkiä on Tampere-talon juhlasali täynnä, sitten mä ajattelin, mitä helvettiä täällä tapahtuu? Sehän on siistiä, se hivelee egoa. Sitten sain onneksi vielä elää minikoossa yhden minielämän niin kuin biletyksestä nuoruuteen kaikkeen siistiin. Ja sitten tulee, että ei vittu, olipa siistiä, mutta mä en tarvitse mitään näistä asioista, jos tämä on näin niin kuin rankkaa. Ja sitten mä niin kuin tajusin sen, että mä olin luonut vahingossa mun ympärille jonkun ihmeellisen seuraajakunnan, ja niin kuin halunnut tehdä asioita toisten niin kuin, tiedätkö, miellyttämiseksi. Ja sitten kun mä niin kuin totesin, että mä en enää pysty, mä en jaksa, että mä niin kuin oikeasti delaan, jos mä jatkan tätä, niin sitten hautajaiset, ja siitä vielä, tiedätkö, melkein vuosi rimpuilua, just sen, että tyhjän päälle ei, ja säätö, ja näin. Ja sitten mitä kovemmaksi se kirkuminen kävi tuolla niin kuin joka paikassa, missä onkaan, niistä selvemmäksi tulee, että tämä on juurikin se, mitä pitää tehdä. Koska jos joku asia vastustaa näin paljon, että mä haluan tehdä tällaisia asioita. Mä haluan hoitaa ihmisiä, mä haluan tehdä energiahoitoja, kanavointeja, haluan auttaa ihmisiä näkemään entiset elämät, näkee sielun sisään, näkee sielun sopimukset, päästää irti karmasta. Et mä haluan tehdä tätä. Se on ihan täysin eri asia kuin mitä mä oon tehnyt NLP:ssä tai valmentamisessa. Ne on edelleen hyviä keinoja, mitä mä käytän joka hetki. Mutta en mä niitä enää aio uudestaan opettaa, kun mä oon sen kertonut jo 3 vuoden aikana monta kertaa. No mutta joo, tästä siis nykyhetkeen hirveän irtipäästämisen ja tuskan kautta se järkyttävällä paineella luotu niin kuin struktuuri, niin yritti pitää mua siinä kiinni. Oli hirveä toimitilat Tampereella niin kuin keskustassa, 1254 mahtuu 800 henkeä sisään omat. Niin sitten kun mä tajusin, että okei, mä oon luonut itselleni melkoisen kultaisen vankilan. Mä oon niinku käytännössä niinku laittanut pallon jalkaan itselleni tulevaksi 10 vuodeksi vähintään. Mutta onneksi mun keho pysäytti, jolloin ei ollut mitään muuta vaihtoehtoa, kuin vaan todeta, kaikki saa mennä. Kaikki se, mikä mua palvelee, saa mennä.
pääasia, että minä ja mun perhe on turvassa, eikä tarvitse ottaa kaikkia tappouhkauksia vastaan. Ja mulle on lopulta ihan sama, mitä joku ajattelee, jos mä toteutan itseäni. Se ei tarkoita sitä, ettäkö mä en huolehtisi vaikka mun velvoitteista, mutta mä ymmärrän sen, että jos tekee sitä, mitä tekee, mitä mä nyt teen, niin silloin se kestää se velvoitteista. Sen takia mä oon onnellinen oikeasti siitä, että mä näin niin paljon ja ennen kaikkea, että mä näin elämästä niin paljon sitä hyvää, mitä me voidaan saada, kun me luovutaan turhasta puristamisesta, struktuureista, asioista. Niin kuin ilolla voin sanoa, että mä laitoin eilen uutiskirjan mun asiakkaalle, hei, meillä on kaikki kodit myynnissä, Tampereella, Seinällä, saa ostaa, me ei tarvita näitä. Mä halutaan olla vaan niin kuin rauhassa, niin kuin tälleen mun näkövinkkelistä. Mutta sen takia se on herättänyt paljon tunteita, moni ajatellut, se on huijaria. Ei ole mun ongelma. Musta ajatellaan monia asioita, elämän aikana ajatellut monia asioita, kun mä olin IT-alalla. Mm. Ja sitten joku sanoi, että mut kun sä oot tehnyt virheitä, niin olen todella paljon ja suosittelen kokeilemaan, koska ainoastaan sitä kautta sä apit löytämään sen, että mikä onkaan sulle totta. Ja mä niin kuin kehotan kaikkia ihmisiä, ihan sama mikä on rahatilanne, velkatilanne, unohtakaa ne. Ne eivät mene maksuun miettimällä, mitä sä oot velkaa, vaan kaikki järjestyy ainoastaan sitä kautta, että sä toteutat omaa itseään. Ja se on mystistä, miten se järjestyykin, mutta siitä mä kerron enempää, se on vaikka toinen tarina sitten. Mutta tämä kipu teki musta tietyllä tavalla uskovaisen, mutta ei uskonnollisen. Eikä mihinkään yksittäiseen asian tai entiteettiin, vaan niin kun, mä uskon niin vahvasti rakkauteen ja jokaisessa ihmisessä asuvaan hyvään, että mä en voi tuntea mitään muuta kuin myötätuntoa, jos joku on mulle vihan, jos joku haluaa kanselloida, mutta mä tiedän vain ainoastaan sen, että hänellä on helvetin paha olla. Koska jos joku käyttää niin paljon aikaa Sami Minkkisen mihin tahansa asiaan, niin se ei ole minussa se tuska, vaan se on hänessä. Että sen takia, niin kuin, ihan sama miten tämäkin ajatella, mutta mulla on vaan myötätuntoa. Koska mä oon itse ollut niin kovassa kivussa, että mä tiedän, kuinka kova kipu täytyy olla, jos vaikka sua yrittää joku kanselloida. Siellä on niin suuri pelko taustalla, että mä oon tosi kiitollinen, että mä oon päässyt siitä omasta pelosta eroon ja voin elää just niin kuin mä haluan, riippumatta siitä, mitä joku sanoo. Koska en mä tarvi velattomuutta sanoakseni, mitä mä haluan. Jokainen ihminen saa sanoa just se, mitä haluaa. Ja se oli se hauski juttu tässä cancelloimisessa, että joku haluaa cancelloida mut vaikka sillä perusteella, että meillä on velkaa, meillä on laskuja maksamatta. Ja sitten sitä mukaan, kun niitä laskuja maksetaan, vaikka ne maksetaankin viiveellä, niin se stigma siitä, että ei saa puhua jos X, Y, Z, jos on tehnyt virheitä, jos ei ole rahaa, jos on sitä, jos on tätä, jos on tuota, se ei ole totta. Ja sen se näytti mulle, kun mä itse odotin elämässä, että mä sanon sen, mitä mä oikeasti ajattelen sitten, kun mulla on valtaa ja rahaa. Sitten mä tajusin, että ei jumalauta, aika pitkään saa odottaa. Jotenkin mä totesin, että itse mä alankin sanomaan ihan just koko ajan enimmäkseen sen, mitä mä ajattelen, edellyttäen, että se mun intentio on edelleen hyvä. Että kaikki, ketkä mua vihaa, niin siis käsi sydämellä, mä en ole se ongelma. Ei ole Antti, ei ole kukaan muukaan, etkä sinäkään ole se ongelma. Et jos jotain niin kuin pitäisi niin kuin ihmisten miettiä, että ketä tahansa kohtaa me kannetaan kaunaa tai tuskaa, niin me ei satuteta sillä mitään muuta kuin itseämme. Se on, niin kuin, se on uskomatonta, minkä määrän ihmiset kärsii turhaan. Vaikka yrittää canceloida sua jostain tapahtumasta, eihän tuossa ole mitään järkeä. Mutta ota se kunnioituksena, koska sä oot vaarallinen mies. Niin se pitää ollakin. Kyllä mä sen otan silleen, ja se oli mulle niinku hyvä testi vaan toi tilanne, että onko mä totuudellinen itselleni. Että miten mä otan tämän asian?
miten mä otan niin kun, tämän tilanteen nyt vastaan. Niin. Ja mun mielestä nämä on kaikki nämä elämäntilanteet, niin kun, mä mietin niitäkin ihmisiä, jotka tuomitsee sut, niin siinä tavallaan on se, että onko se kyky niin kun astua sinne toisen jalkoihin, tai niin, toisen niin, saappaisiin ja katsoa. Mä haluan sanoa tähän, minut saa tuomita, koska mä oon konkreettisesti niin jättänyt laskuja maksamatta. Se on totuus. Mä tiedän sen itse ihan hyvin. Mutta se niin kuin absurdi paradoksi siinä on, että ihmiset sanoo, että sä voit tehdä tota, tai että sä voit sanoa, kun sun laskuja maksamatta. Sitten mä sanoin, että no, kun mä maksan tällä, mitä täältä tulee, ne laskut, niin eikö se ole hyvä, että mä jatkan, vaikka kaikki meidän luhistoon ympäriltä, niin mä vaan jatkan. Koska me epäonnistutaan vasta siinä vaiheessa, kun me lopetetaan. Ja ihan vaan voin sanoa kaikille, että lupaan jatkaa tätä puhumista, tekemistä ihan elämäni viimeisiin päiviin saakka. Teen ihan sitä, mitä mä haluan. Yritän parhaani mukaan huomioida toiset. Yritän olla tekemättä sellaisia valintoja, mitkä millään tavalla vaikeuttaisi kenenkään elämää tai näin. Mutta jos vielä saan sanoa, että jos mietitään, että mikä mä oon, mitä mä oon tehnyt. Mä oon kouluttanut ihmisiä. Opettanut NLPtä, opettanut hypnoosia. Ja nyt sitten, jos mä en tee sitä, niin se ei ole itse kauhean iso asia. Joku on maksanut vitosen mun kursseista, ja sitten se ei saa enää niitä kursseja, paitsi saa siis ilmaiseksi tietysti jatkossa. Mutta sekin oli niin kuin jotenkin monelle hassua, että kun mä oon maksanut tästä vitosen 3 vuotta sitten, niin nyt se jää se ilmaiseksi. Mä sit kyllä. Vain koska joku maksoi, mä voin jakaa nämä ilmaiseksi. Ja en saa itselle siitä, no saahan YouTubesta, saa 50 000 katselua, se on 30. Mutta kun ei se ole se pointti. Että jos jollekin tulee parempi mieli siitä, että se keskittää huomioon minuun ja harhauttaa itsensä ajattelemasta omaa elämää, niin suotakoon se tauko hänelle. Että jos hän tarvii vihaa, Sami Minkkistä vihaa kokeakseen, niin fine, mutta en mä sitä ota vastaan enää. Se ei enää masenna mua, se ei enää ärsytä mua. Loukkaannun toki, jos joku sanoo mulle jotain, vaikka tö, mutta sitten mä vaan, että okei, tuntu, ja kiitos ja hei. Sitten mä en niin kuin jää enää siihen, että aina kaikki sellaiset niin kuin asiat, mitä me saadaan lähelle, mitkä on negatiiviset, jos joku vaikka kertoo sulle jotain jostain, niin sä voit katkaista sen siihen. Se riittää. Me vaan jätetään asiat. Niin kuin oli, antaa olla. Ja sen takia, niin kuin, mäkin nyt vaan, mä annan olla. Mä tiedän, missä mä oon. Mä tiedän, mitä mä teen. Ja mä teen joka päivä parhaani, niin kuin säkin teet, niin kuin jokainen tekee. Ja senkin, kun ymmärtäisi ihmiset, että jopa kiusaaja tekee parhaansa. Jopa joku nettikirjoittelija tekee parhaansa. Insta-kommentoija tekee parhaansa. Oli se hyvä tai huono kommentti. Kiusaaja tekee parhaansa. Hitto, otetaan. Hitlerkin teki parhaansa. Ei se hirveän hyvään pystynyt ihmiskunnan näkökulmasta. Mutta sitä se on mun mielestä ihmisyys. Me ollaan sama arvoisia, kaikki tekee parhaansa. Tämä on nyt paras, mihin mä oon tänään pystynyt tässä hetkessä. En yksinkertaisesti pysty parempaan, koska en tiedä, mitä olisin voinut tehdä paremmin. Jälkikäteen mä voidaan katsoa tämä podcasti sun kanssa. Tuossa mä sanoin kyllä vähän tolleen. Mä voin ensi kerralla sanoa sen paremmin. Tai vaikka se, että oli huono päätös ostaa korona-aikaan Tampereen keskustasta isot tilat. Helvetin huono päätös. Sitä ja muita laskuja maksetaan edelleen. Niin kuin sä sanoit, ei niitä ole enää, mutta siltikin maksetaan. Ja mä maksan ilolla niin pitkään, kuin mulla on hyvä olla. Eikä se ole mitään, ja mulla on hyvä olla. Aina kun tulee lasku, nykyisin mä sanon kiitos. Että tämmöisen on luonut tähän. Kerta tämä on luotu tähän, niin totta kai mä voin sen luoda myös pois. No en tiedä, avasiko tämä mitään, mutta kun tämä on niin iso asia, kun ei se ole vaan sitä, että cancelöidään, tai ei se ole vaan sitä, että Antti sitä, Sami tätä, vaan tämä on aina on kyse niin kuin isommasta kokonaisuudesta. Ja mä tiedän, mä uskon sen, että moni ottaa sen, saattaa ottaa sen vittuun, että mä toivon vaikka, että jos joku sanoo vaikka mulle jotain paha minusta, niin mä sen vaan nyt valitettavasti koen niin, että se ei ole mun ongelma. Eikä se ole Antti sunkaan ongelma.
Että jos joku on minusta sanonut sulle jotain pahaa, ei se ole sun ongelma. Eikä se ole munkaan ongelma. Se on vain ainoastaan sen sanojen ongelma. Ja se on oikeasti hätähuuto hänen omasta elämästä. Että miksi sä käytät aikaa tuohon? Mikä on se motiivi? Ja se on se, just se oppi, mikä sanoi, että yksi sanoi mulle, että Sami, et muista aina, kun kasvat isoksi, niin muodosta aina itse mielipiteet. Että älä usko mitään, mitä toiset sanoo. Ja Herran Jumala, se on pelastanut monelta. Ja yleensä ne, mitä on mulle sanottu toisista, niin ei pitänyt paikkansa. Ei ne yleensä koska pidä. Heillä herää tarve sanoa toisesta jotain pahaa. Joo, näin se on. Ja ihmisten pitäisi aina niin kuin muodostaa omat mielipiteet, myös ihmisistä. Ja se, niin kuin, en mä tiedä, mä ehkä itse katson niin kuin omasta perspektiivistä ja esimerkiksi kuuntelen sua tässä, mutta mun mielestä toi on valtava mahdollisuus, toi tilanne, missä sä nyt oot. On. Että niin kuin, tavallaan kyllä, kaikki se vanha, se polku, minkä sä oot kulkenut läpi, se ei ehkä enää palvele sun kasvua. Sä saat luopua siitä. Sä saat harjoitella ne niin kuin elämän oppiläksyt nyt, mitä kuuluu harjoitella. Ja se, että sä pystyt olemaan rehellisempi itseäsi kohtaan, niin kuin sä sanoitkin. Kyllä. Että niin, ei ole sitä niin kultaista vankilaa. Joo. Niin, eikö siis mä nautin tästä hirveästi. Tämä on pittu ärsyttävä varmaan sanoa, että mä nautin elämästä tällä hetkellä ihan helvetisti. Siis sitä on niin kuin uskomaton sanoa, että kun ei vaan ole tarvetta millekään lisää. Et kun ei tarvi. Ja sitten se, että kun tästä käsin, tiedätkö, se tekee niitä asioita, mitkä sydämessään tuntee oikeiksi, niin joka ikisellä askeleella kaikki on järjestetty. Niin mulla on niin monta esimerkkiä tässä viimeisen vuoden aikana asioista, mitkä ei pitänyt olla mahdollisia, niin kuin mistä ei olisi pitänyt selvitä. Niin kaikista on selvitty, kun on vaan jatkanut kävelemistä sitä omaa suuntaa kohti. Ja mun mielestä se välillä vaatii sen, tai niin kuin mulla on semmoinen olo, itse asiassa kun tässä on jutellut sun kanssa tämän 2,5 tuntia, niin jotenkin mä tajuan, että sä oot semmoinen pitkäksi. Mutta sä oot semmoinen sielun veli, että sä oot hyvin niin kuin samanlaisia polkuja käynyt läpi ja hyvin samanlaisessa kohtaa. Ja monesti se on, tai mä oon niin kuin huomannut nyt sen, että kun riisutaan tavallaan siitä menneestä ja riisutaan niistä turvarakenteista, mitkä on luullut, että mä tarvin, niin sitten sieltä paljastuukin se onnellisuus. Mä oon huomannut ihan ton saman niin kuin rahaan tai omaisuuteen tai muuhun liittyen. Mulle riittää hyvin vähän. Mulle riittää se, että mulla on ruokaa, mulla on katto pään päällä, mutta se vapaus, se on ihan mittaamattoman arvokas, se henkinen vapaus ja sielullinen vapaus, niin, että jos sitä ei mulla ole, niin mä oon aika köyhä mies siinä kohtaa. Että voi että, mitä ihanasti sanottu. Mm. Oikeasti. Koska joo, siis, mitä on todellinen rikkaus ja vauraus? Se on tota, mitä sä kuvailit. Niin se on. Niin se on, että suosittelen katsojia ja kuulijoita, että olkaa pelottomia. Älkääkä myöskään pelätkö sitä epäonnistumista, koska välillä se epäonnistuminen onkin se suurin lahja, mikä meille annetaan. Oikeasti. Niin ja sitten, se on näin. Ja mä niin kuin itse, että sehän se epäonnistumisen suuruus, mikä vaaditaan havahtumiseen, heräämiseen, siihen, että kuka sä oot, niin mulla se nyt vaan piti olla tietynlainen. Mun piti saada hirveästi, jotta mä tajusin, että mä en tarvi mitään niitä asioita. Mutta kun just on, mitä sanoit, vähän ruokaa, katto pään päälle, hyviä keskusteluja, hyvää seuraa, ja sitten kaiken maailman juttuja, opiskelua ja tutkimista. Ja sitten tehdään välillä vähän hypnoosia, energiahoitoa, luentoa, valmennuksia, kato ihmisten entisiä elämiä, kanavoita ja muuta. Niin kuin mä sanoin, että just tämä, että on kalenteri aika lailla auki sille, että hyvä katsoa 4 viikkoa eteenpäin. Että mä en niin kuin varsinkin tässä maailmantilanteessa, niin mitään pitkiä suunnitelmia edes koet järkeväksi rakentaa, vaan että nauttii. Mutta toi oli kyllä niin, niin naulan kantaa, mitä sä sanoit tuosta vapaudesta. Että siis ei, mikä on maailmassa arvokkainta, niin kyllä se on niin kuin vapaus ja rakkaus. Näin mä niin kuin, että se riittää. Niillä pääsee aika pitkälle. Se on just totta. Se on niin totta. Ja mä soisin, että ihmiset sais kokea ne kummankin asia oikeasti vilpittömän rakkauden ja vapauden, koska
Ne on mielettömän hienoja, niin hienoja on asioita. Tämä oli kyllä, pakko kysyä tälleen, kun varmaan ollaan lopettelemassa, jos mä oikein ymmärsin, niin, menikö keskustelu niin kuin odotit, koska mulla tämä meni ainakin ihan eri tavalla kuin mä edes osasin ajatella. Aivan eri tavalla kuin mitä mä ajattelin, mutta aivan täydellisesti. Ja niin kuin sanoin sulle, niin mulla on tavallaan monesti ollut semmoinen, että on tähdännyt vaikka, että asettanut semmoisen 1,5 tuntia tavoitteeksi, mutta nyt mä ajattelin, että ei, puhutaan. Puhutaan ja katsotaan, minne matka meitä vie. Ja myös semmoinen tavallaan, mihin on oppinut, että kill your darlings, että vaikka haluaisi, että keskustele menisi jollain tietyllä tavalla, voithan se sen väkisin puskeen menemään jollain tietyllä tavalla, mutta siitä häviää silloin tosi paljon. Että kun pystyykin niin elämään tilanteen mukana, ja mehän ollaan vaan näitä antenneja, me ollaan kanavia, meillä oli määrä puhua nämä asiat tänä päivänä. Kyllä. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että tämä on ollut ihan älyttömän hieno keskustelu, ja mä oon saanut tästä ihan mielettömän paljon, että kiitos Sami, kun tulit juttelemaan mun kanssa. Kiitos oikeasti, tosi paljon, että tämä on niin kuin, mä sanon, että tämä ei ole joka päivästä, että pääsee puhumaan tällä tasolla, niin kuin, että ei ole asiaa, mistä ei voitaisiin puhua. Kun yleensä aina on vähän sellainen, niin kuin pitää olla ehkä varovainen tai jos oletetaan, niin sitten on aika monta asiaa joutunut tämän väliin, kun ei halua olla mitään muuta kuin on. Ja sitten tämä sielunveljeys, niin törmätään tässä jossain vaiheessa, niin käydään kurkkaamassa yksi entinen elämä, missä me ollaan törmätty, niin se veljeyskin sulle sitten sitä kautta selvemmäksi. Joo, mä ajattelin niin kuin, että joku siellä on, joku siellä on. Tuossa vilisee vähän tuossa niin kuin taustalla tässä energiassa ja puheessa, niin mä sain siitä aika hyvän fiiliksen, mutta ei paljasteta muille, voidaan tämän jälkeen sitten vähän jutella kahdestaan. Tehdään sillä tavalla. Voi vitsi, kyllä tosi paljon ajatuksia herää itsellä ja varmasti myös katsojilla ja kuulijoilla, kun kuuntelee tämän. Mä oon kysynyt 2 kysymystä kaikilta mun vierailta. Mä esitin sulle ensimmäisen alussa ja mä nyt esitän toisen vielä tähän loppuun, että onko vielä jotain, mitä sä haluaisit sanoa tai kertoa Väärinajattelija-podcastin kuuntelijoille, että onko jotain eväitä tai sanoja, mitä sä halusit jättää ihmisille vielä? No, mun lempeä rakkaudellinen puoli haluaa sanoa tässä sellaisen viestin kaikille, että jos minä olen jotain loukannut, olen pahoillani. Että jos joku kokee, että mä oon tehnyt jotain väärää, milloin tahansa, tai sanonut tämän podcastin aikana jotain väärää sun mielestä, niin se ei ole mun tarkoitus. Ylipäätänsä elämän aikana, niin pyydän anteeksi kaikille, ketä on loukannut. Siis ihan vaan tälleen jo etukäteen, koska aina kun puhutaan, niin aina siellä voi tulla tulkintoja. Mutta kaikille jotenkin se, mä sanoisin melkein samaa, mitä Antti sä sanoit, että olkaa nyt jumalauta rohkeasti sitä mieltä, mitä te ootte, riippumatta siitä, mitä joku sulle sanoo tai mitä joku sulta odottaa, koska se on ainoa tie, miten sä voit elää onnellisen elämän. Lakata kuuntelemasta muita ja alkaa kuuntelemaan omaa itseäsi. Sitä mä oon tehnyt, ja se on välillä kivuliasta, mutta se on ihan helvetin palkitsevaa. Suurempaa palkintoa ei voi saada. Ei voi mitata rahassa. Ikinä. Kyllä. Tosi tärkeä. Tärkeä muistutus. Mutta kiitos. Miten sulla, Sami, on? Sulla tosiaan toi vanhamuotoinen yritystoiminta loppu tuossa. Mistä sut tavoittaa tällä hetkellä? Sulla on YouTube-kanava yhä edelleen. Onko sulla saminminkkinen.fi vielä olemassa, jos ihmiset haluaa tutustua sun materiaaleihin? Siis, aika niin kuin simppeli homma. Eli kaikki, mikä on niin kuin saminminkkinen.fi, niin sinne ei tule mitään uutta enää. Mä en tuota sinne mitään uusia valmennuksia tai mä en tee niin kuin itsenä. Siis mä en vaan tee sinne enää mitään. Siellä on ne, mitä on. Ja mä tuun kaikki materiaalit, niin kuin sanoin, niin antamaan ilmaiseksi kaikille käyttöön tämän vuoden loppuun mennessä. Ne tulee YouTubeen. Mutta olemassa oleville asiakkaille kaikki toimii. Ei ole mitään muutoksia siellä. Ja edelleenkin
koska materiaalit on siellä saatavilla, niin ne voi saada käyttöön. Menee vaan sivulle ja maksaa sen, minkä haluaa. Ja sitten mulla on vaimon kanssa, avataan semmoinen kuin Valossa ja rakkaudessa, sivusto jossain vaiheessa. Ja siellä on retriittejä. Mä teen yksilövalmennuksia, hoitoja ja sitten mä teen noita erilaisia pieniä tapahtumia. Saattaa, että mä teen kanavointi-iltoja tai teenkin niitä jonkun verran. Ja siinä se on, että mikä siis niin jää pois, niin Sami Minkkinen jää pois. Että en halua mitään piiriä ympärilleni, vaikka nimesin yhden palveluni piiriksi. Niin totesin, että piiri on hyvä, jos siellä on ketään keskellä. Niin mä hyppäsin pois nyt siitä keskeltä, antaa ihmisten olla piirissä kaikki tasa-arvoisesti. Ja mä näen ihmisiä sitten mieluummin yksitelle kahden kesken ja sitten pienryhmissä. Ja siinä se. Opetan siis energiahoitoja tekemään muun muassa. Ja hypnoosia soveltuen. Joo, ja laitetaan tuohon sun YouTube-kanavalle ja Instagramiin ainakin linkit tuohon videon kuvauskenttään, niin voitte sieltä sitten käydä katselemassa. Joo. Mä ainakin huomasin, että NLP:hen liittyen sulla oli laajakin luentokokonaisuus siellä. Niin oh. No nyt. Joo, mä laitan tällä viikolla yhden verkkokurssin kokonaan sinne NLP:stä. NLP:n perusteet se on. Se elikkä on hyvä kamaa, se auttaa nimenomaan sanoissa ja laajentamaan sitä perspektiiviä aika paljonkin. Parantaa elämänlaatua. Sieltä mä lähden liikenteeseen tässä olla, että voit sitten miettiä, että oliko se hyvä juttu vai huono juttu. Mutta mä ainakin onnellinen, niin se oli mulle hyvä juttu. Joo, käykää ihmeessä tsekkaamassa, siellä on mielenkiintoista materiaalia. Ja tähän loppuun, totta kai, voisin antaa katsojille ja kuulijoille nämä samat muistutukset. Eli jos oot tykännyt tästä mun ja Samin keskustelusta, niin paina tälle videolle yläpeukkua. Ota tää mun kanava tilaukseen, klikkaa kellonkuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista. Laita tää video jakoon sun omissa sosiaalisen median kanavissa, jos koet asian tärkeäksi. Ja jätä kommentit lähtiessäsi, mitä ajatuksia sulla heräsi tästä meidän juttutuokiosta. Ja ihan mielettömän isot kiitokset, Sami. Kiitos tosi paljon. Tämä oli oikeasti hyvä. Tässä on joku semmoinen jännä liikuttava olo. Tämä oli jotenkin niin hyvä keskustelu, että niin on. Kuulostaa egoistiselta, mutta oikeasti mä nautin. Tällähän se pitäisi ollakin. Kiitos kuin myös. Mutta tämä on, niin kuin mä sanoin, että mä haluan, että nämä on aitoja kohtaamisia. Ja sitä tämä mun mielestä ihan ehdottomasti oli. Että valtavat kiitokset. Niin oli. Ja kiitos. Tähän loppuun. Ja heipat myös kaikille. Joo. Tähän loppuun lähetän kans itse heipat sinne katsojille ja kuulijoille ja totean, että nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi!